Kun vielä pehmeällä pelkkä sitten hiljaa. No niin, nyt pyörii. No niin, puhutaan Hobbitista. Puhutaan nyt ensiksi vaikka tästä animaatiosta, mikä katsottiin just. Niin, kerrot sieltä vähän taustaa, vuosilukuja tai jotain sellaista perusfaktaa. No 1977 tuotettu tällainen reilun tunnin mittainen, tunti 17 minuuttia on toi pituus. Ilmeisesti onko toi nyt englantilainen tai joku brittiläinen tuotanto. Vissiinkin ensimmäinen, mitä Hobbitista on tehty elokuvaksi, ja ei näitä nyt montaa ole muutenkaan ole. Niin, aika tolleen klassisella animaatiotyylillä toteutettu. Kyllä tosiaan mun mielestä jotenkin toi 70-luku kyllä niin näkyy tossa, että se on sekä kuvissa että sitten tai tuossa piirrostyylissä ja sitten musiikissa. Niin, vähän semmoinen folk-tyyppinen ote. Mut mun mielestä se oli miellyttävän näköinen. Niin oli. Se oli tosi paljon sellaista niin kuin akvarellityylistä taustaa, joka mua ainakin miellytti, että se oli paikotellen niin kuin tosi nätti, mutta selvästi myös välillä vähän oltiin päästy riittämään niin kuin liian helpolla niissä jossain ratkaisuissa. Ja mielenkiintoisia tietysti tulkintoja siitä tarinan kulusta, että pisti just merkille, että Beornin hahmo oli kokonaan siivottu pois sieltä ja muutenkin edettiin niin kuin Peter Jacksonin Hobbitteihin verrattuna aikamoisella pikakelauksella. Niin tässä on tekijänä tämmöiset kuin Rankin ja Bates, mitä mulla ei kyllä sano mitään, mutta niin, kai tää on varmaan aika tunnettu siis silleen, ainakin näissä Hobbit-piireissä, että niin, tosiaan kun ei noita leffoja nyt ole hirveästi kukaan tehnyt, niin pitkään tää on ollut niinku ainoa Hobbit-aiheinen elokuva. Kyllä niinku no tosiaan toi oli niin lyhyt toi elokuva jotenkin ja sit oli hirveästi aika nopeasti edettiin asiasta toiseen. Varsinkin nyt ton trilogian jälkeen, mikä ollaan siis katsottu tässä aikaisemman viikon aikana, niin oli jotenkin tää fiilis oli ihan erilainen ja tarinan kerronta oli ihan erilainen. Ja tässähän selkeästi toi Bilbo oli se päähenkilö ja sitä näytettiin siinä eniten ja siirryttiin tapahtumasta toiseen aika mutkattomasti ja nopeasti. Niin, no tosta ihan aluksi vaan, että ennen kuin alkutekstit tuli tässä piirretyssä, niin me oltiin jo reissun päällä, kun taas tuntui, että just Peter Jacksonille kesti tunti, että me päästiin niinku sieltä Bilbo himasta mihinkään. Et se oli niinku, mut se jotenkin tuntui tossa niinku, että ehkä se oikea kerronnan tapa tuohon tarinaan suhteutettuna löytyisi jostain näiden välistä. Et välillä toi tuntui, ja just niinku esimerkiksi Beornin hahmon kokonainen ylipääminen oli mun mielestä vähän niinku. Niin, ja sitten tässä ei ollut sitä niinku Bilbon osuutta siinä niinku sen tätä arkkikivihommaa ja tätä miten se niinku tai tää niinku se tää Torinin vallanhimo ja niinku hulluusteema jäi tässä niinku aika lyhyeksi tai niinku vähäiseen osaan. Mikä mun mielestä on kuitenkin aika iso teema. Tai niin iso käänne sellainen, missä Bilbo ottaa niin tosi ison roolin itselleen tai tekee tosi isoja päätöksiä. Niin, niin jos me oltais katsottu tää ensiksi, niin mä olisin varmaan ollut ihan tyytyväinen. Tai silleen, että ja kun mä oon tuon Hobbitin kerran lukenut aikoinaan, siitä on nyt parikymmentä vuotta aikaa tai 25 vuotta aikaa tai jotain, joskus murrosiassa lukenut sen, niin en mä hirveän tarkkaan niin muista mitään yksittäisiä tapahtumia. Mun mielestä tää fiilis oli jotenkin aika semmoinen kevyt, niin kuin se mun mielikuva siitä kirjastakin on, että se on aika semmoinen kevyt, hassu, ainakin osittain hassu tarina, missä on sitten taistellaan pikkasen ja loikäärme vähän hyökkäilee ja sitten loikäärme tapetaan ja sitten muutama armeija ottaa yhteen ja kaikki päättyy suht onnellisesti. Pari kääpiöitä menetetään, mutta
siinä ei ole sellaista niinku draamaa niin kuin taas sitten tässä trilogiassa, elokuva Peter Jacksonin Hobbit-trilogiassa on, niinku, se on paljon semmoinen niinku synkempi se sävy tai semmoinen. Niin, no ja sitten kokonaisia, niin kuin se Peter Jacksonilla on nyt se rakkaustarina, mikä tästä uupui tosissaan täysin, että mikä ei ole alkuperäisteoksessa. Näkyykö koko filmissä yhtään naishahmoa? Totta muuten, ei tainnut näkyä. Ei haltioissa eikä siellä, oliko siellä ihmisten kaupungissa, siellä järvikaupungissa yhtään. Ei oli, ja ne itse asiassa ne miehetkin näytti hyvin geneerisiltä, ne on kaikki veljiä keskenään, ne oli niinku muutenkin jotenkin sellainen... Niin tässä animaatiossa. Niin tässä animaatiossa niinku koko toi hahmosuunnittelu oli kyllä sanalla sanoen ankea, että kaikki pukeutui ruskeisiin vaatteisiin ja näyttivät just silleen niin kuin... Ja se, että ne haltijat näytti tuolta, miltä ne näytti, niin vähän niin kuin paljasta, että ei ole luettu muita Tolkienin kirjoja kuin Hobbitti, kun tätä on lähdetty tekemään, että haltioista on tehty tällaisia maisia tai niin tällaisia epämiellyttävän näköisiä hahmoja, joilla on itä-eurooppalainen aksentti. Niin siis yksi sellainen mielenkiintoinen juttu mun mielestä koko niin tässä Tolkienin tuotannossa on se, että kun sehän on tämmöisen niin nykyaikaisen fantasiakirjallisuuden niin tämmöinen kantaisä tai niin perustaja, niin kaikki nämä örkit ja haltijat ainakin tällaisena niin Tolkien ne kuvaa, niin niitähän ei oikeastaan ole ollut olemassa sitä ennen. Niin ja sitten kun ne on ollut tosiaan kirjoja ja sitten silloin niitä on muutamia piirustuksia, missä niitä hahmoja ei kauheasti ole, niin siinähän jää aika paljon sitten kuitenkin lukijalle sit mielikuvituksen varaa, että minkä näköisiä ne on. Ja sitten tässä tapauksessa nämä animaation tekijätkin on sitten kuvitellut niin kuin oman näköisensä tarinan. Mm. Joo, ja sitten on mielenkiintoista nyt mun mielestä vaikka otetaan esimerkiksi yksi hahmo, eli Klonkku, joka on kuitenkin kaikissa tarinoissa niin keskeinen, että se esiintyy, niin täytyy muistaa vaikka Tuve Janssonin Lohikärryvuoren kuvitus siitä, jossa mittakaavat oli mennyt Tuvella, joka niin kuin nerokasta kuvitusta nyt muuten, niin kuin, tai häntä pidetään niin kuin alansa niin kuin yhtenä hienoimpina tähtinä ainakin Suomessa, niin ei silläkään niin kuin, se oli ottanut tulkinnan vapauksia ja ne nyt ei ehkä sitten niin Tolkien puristien mielestä ainakaan niin kuin mennyt ihan nappiin. Samoin tässä animaatiosarjassa, tai animaatioelokuvassa siis, niin Klonkku oli vähän turhan iso ja jotenkin vähän turhan sammakkohirviömäinen. Enemmän vaikutti niin kuin olevan sukua näille hiisille tai goblineille kuin hobbiteille. Että kummallisia myöskin täytyy nyt tuohon musiikkiin jotenkin palata, että se oli just sellaista aika seiskari-folkkia, aika akustisia sovituksia, mutta monesti niin kun oltiin hypätty kokonaisia tapahtumia yli, mitä on kirjassa, mutta silti oli aikaa niin kun fiilistellä näitä biisejä silleen, että kesken tämän niin kun arvuuttelun siellä Bilbon ja Klonkun välillä, niin kamera nouseekin ylös jonnekin, näyttää luolastoa ja sitten laulellaan vähän laulua ja palataan, joka itse tuntui vähän silleen kiusalliselta, dramaturgiselta ratkaisulta, että mitä ihmettä. No mulle tulee mieleen se, että ne musiikit on tehty, niin kuin se on ollut erillinen oma tuotanto, että tehdään tämmöinen biisi ja sitten ne on pitänyt jollain tavalla sovittaa siihen piirrosmateriaaliin. Hyvin todennäköisesti just näin, ja niillä on musiikin tuottaja ollut vaatimassa leikkauksessa niin kuin lisää aikaa jollekin biiseille. Mutta siitä ehkä sitten mielenkiintoinen rinnastus musan käytöstä tuohon Hobbit-elokuviin, Peter Jacksonin siis elokuviin. Eli ekassahan, varsinkin me katsottiin nyt tällaiset jonkunnäköiset extended-versiot niistä leffoista, niin ekas leffassa on just tämä kääpiöiden musikaaliosuus siellä, joka muistuttaa jotenkin tästä Disney-elokuvien niin siinä alussa. Niin, että ne heittelee niitä lautasia ja kiusaa Bilboa, kun sitä niin kuin ärsyttää, kun ne syö niitä ruuat ja rikkoo astioita ja muuta tällaista. Niin, ja myöskin sitten täällä Goblin kuninkaan luolassahan vedetään ihan puhtaasti niin kuin musikaalin lisänumero siihen niin kuin alkuperäiseen teatteriversioon. Ja eihän se niinku, kuitenkin, jos nyt verrataan alkuperäisteokseen, niin Tolkienilla on koko ajan siellä aina runoja, että se kertova niin kuin narraatio pysähtyy aina hetkeksi ja sitten tulee joku runo tai tällainen. Niin kuin. Joo, ja siis tuosta kun olen lukenut tuosta Tolkienin elämästä, niin
sehän on oikeastaan ennen muuta se on niinku runoilija, tai sieltä se on niinku se on niinku sen jotenkin lähtökohta, tai yksi ainakin semmoinen tärkeä osa-alue, että se kirjoittelee niitä lauluja ja runoja, ja sitten kehittelee näitä noita keskimaan tarustoja ja kaikenlaista sellaista. Ja sitten niinku Hobbit-kirja ja Taru Sormusten herrasta, ne on vaan niinku yksittäisiä storeja sit, mitä siellä maailmassa on tapahtunut. Mutta just, että se niinku, ja runot sit niinku siihen mytologiaan, että nehän on niinku kiinteästi niinku, että jos ajatellaan niinku se tällaista niinku meidänkin maailman niinku tämmöistä historiaa, niin ne sankaritarinathan on monesti niinku laulettuja. Ne on lauluja tai runoja tai tällaisessa muodossa. Niin, ja mun mielestä niin kuin, Tolkien antaa ymmärtää, että niin kuin, se on niin kuin, haltijoiden tarinat on niin kuin, runon muodossa säilyneitä, niin kuin, että ne on nimenomaan lauluja, jotka se nyt on sitten vaan toimittanut kaunokirjalle niin kuin, suoraan sana sen vuotoon. Niin tuosta kirjoittamisen ja suullisen kansanperinteen risteämä korostan tuossa animaatiossa Hobbitista 77 vuodelta, niin nauratti kyllä se, että just kuinka Gandalf antaa vähän niin kuin toimeksiannon Bilbolle, että tehdään nyt tällaista niin kuin just raporttia siitä, että mitä on tapahtunut, kun hän lähtee vähän hoitamaan näitä velhobisneksiä, niin muista laittaa ylös nämä hommat, eli niin kuin se tavallaan ajatus siitä, että kaikki on, muistaakseni Tolkien mainitsee jossakin tällaisen Länsikairan punaisen kirjan, joka on niin kuin ainakin, jos ei muuten niin kuin kuvitteellinen lähdeteos, josta niin kuin, että Tolkien olisi nimenomaan Hobbitien niin, että on olemassa jonkunnäköinen alkuteos, josta niin kuin kappaleita nämä kaikki ovat, niin kuin Hobbit ja Silmarillion ja Sormusten herra, että ne sen Länsikairan punaisessa kirjassa olisi jotenkin niin kuin se koko touhu sitten. Mutta joo, ehdottomasti mun mielestä niinku sitä musiikkia tai tällaista runohommaa ei voi siitä, niinku, jos se poistettaisiin tästä, niin jotain keskeistä sen niinku, niiden teosten luonteesta häviäisi. Et en mä sitä tarkoita, mutta tässä piirretyssä versiossa niin liikaa musiikkia minun makuuni. Animated by Topcraft, a precursor to Studio Ghibli. Niin, eli siis tässä on tällainen, mun mielestä Se ne oli japanilaisen kuuloisia nimiähän ne oli ne pääanimaattorit ja muut, jotka tästä animaatiosta vastaa. Mut kyllä tässä niinku jotenkin se mulle jäi päällimmäisenä mieleen, että tässä käytiin hirveän hätäisesti noi tapahtumat läpi ja olisi paljon, niinku, että nyt kun miettii noita Jacksonin elokuvia, niin oli niissä ainakin se hyvä puoli, että niissä niinku, jotenkin tarkasteltiin niitä juttuja ja viivyttiin niissä kohtauksissa, vaikka sitten toisaalta se tuntui taas semmoiselta niinku venyttämiseltä, niinku, mutta jos nyt pitäisi valita, niin kyllä mä mieluummin katsoisin tuon trilogian uudestaan. No joo, totta. Tää oli tällainen vähän höpsö ja just ehkä silleen enemmän lapsille tehty, kun tosiaan selvästi niin kuin eri ikäryhmän katsojat jotenkin ollut mielessä tätä tehdessä, että mihin kiinnitettiin kanssa kaikki huomiota oli se totaalinen verettömyys, mikä oli tässä animaatiojutussa, että kaikki taistelukohtaukset oli suoritettu tällaisella niin kuin vaipeilla tai jollain niin kuin valospiraaliin, johon hävisivät vain nämä pahat tyypit, että ei ollut sellaista niin kuin veriloisti poissaololla. Ja mun mielestä, jos vaikka tässä lehteillään nyt näitä Peter Jacksonin leffan niin kuin tällaisia kuvakirjoja leffatuotannosta, niin nämä on tosi voimakkaasti panssaroituja, aseistettuja nämä kaikki kääpiöhahmot, ja ne on selvästi niin kuin sotaisia luonteeltaan, ja ne listii menemään koko ajan niitä goblineita ja örkkejä niissä leffoissa, mutta tässä ne oli enemmän tällaisia Disney-kääpiöitä. Niin, ne oli selvästi jo niin kuin, just velkaa Disneyn ajatuksille, että minkälaisia ovat kääpiöt, jotka Lumikin kanssa puuhailee, että niillä on niin kuin pehmeästä materiaalista olevat nutut päällä. Lähempänä jotain tonttuja. Niin, no tontut on tosi lähet, pitkät parrat ja sitten sellainen niin kuin, ne on kauhean peloissaan, kun ne kohtaa vaikka goblineita, eikä ne silleen, että niin kuin Peter Jacksonin
nämä on niinku uljaita kääpiötaistelijoita, jotka pelotta käyvät niinku goblinien kimppuun. Mutta ei ollut Jacksonin elokuvissakaan verrata. Ei siellä veri roiskunut, vaikka siellä tapettiin paljon. Niin sellaista niinku sitä punaista materiaalia, hemoglobiinia ei niin sanotusti lennellyt. Et eikö he ollut, joku kiinnitti huomiota sitä haltijakuninkaan, 5 armeijan taistelun haltijakuninkaan kasvoissa on yksi musta viiva osoituksena siitä, että se on ollut kauheissa taisteluissa, että ei sen niin kuin haarniska ollut todellakaan veren tahrima, että totta, että onhan se... Niin, toisaalta se voi olla taas semmoinen niin kuin viittaa siihen haltijaan johonkin jotenkin semmoiseen niin kuin, se on vähän semmoinen niin kuin jumala-olennon tyyppinen tai semmoinen, että siihen ei tartukaan ne taistelun jäljet. Niin kuin voidaan silleenkin käsittää. Niin, ja totta kai voidaan keksiä, että niillä on sellainen puhdistusloitsu kaikissa niiden vaatteissa ja hiuksissa, että se goblinin veri vaan silleen blim häviää niistä sitten, kun ne on niinku urotyöt on tehty. Mutta joo. No toinen iso, mikä nyt oli ero tuossa, niin mistä haluaisin ehkä jonkin verran avautua, niin on tämä Radagasta-ruskea, eli ei, tässä animaatiossa ei ollut karvan karvaa koko Radagasta-ruskeasta, joka taas sitten ottaa aika isonkin jopa tällaisen niin kuin, roolin tuossa Peter Jacksonin leffoissa, ja mikä on Tolkien-fanien keskuudessa herättänyt paljon keskustelua, on tämä linnu-uloste kasvoissa ja sitten tämä niin kuin kanireki, jolla siirrytään paikasta toiseen. Niin, siis mainitaanko Radagastia tuossa Hobbit-kirjassa ollenkaan? Niin, no mainitaan, että Gandalf käy velhojen neuvostossa, mutta... Niin, toissaan sieltä ihan lopusta löysit jonkun maininnan, että näihin niinku tapahtumiin, jotka leffassa leikataan sinne, tai Peter Jacksonin leffoissa siis leikataan sinne väliin, niin Mikäs se oli mikä sen Beornin merkitys oli tai silleen, kun sitä nyt ei ollut tässä animaatiossa ja sitten siinä tuossa Jacksonin elokuvassa niin siellä oli myös semmoinen oma osuus siinä. Mutta sitten kirjassa siellä on vielä merkittävämpi osuus, että se on tosiaan aika ratkaiseva tekijä siinä taistelussa. Beorn on sitten se lopullinen niitti, mikä kääntää sen niinku niin siinä 5 armeijan taistelussa. Puolelle. Niin. Just. Ja kun mä ajattelin, Jacksonin leffassa on vaan se tulee kotkattua sen sinne. Niin se tuntui tosi päälle liimatulta, niin että oliko toikin nyt pakko viskata tonne. Joo. Mutta se on sitten kuitenkin, että sillä oli... Joo, siis kirjassa se voittaa sen pääpahiksen, eli siis tämän örkkikuninta, onko se nyt Asok vai mikä se on se niin kuin tässä kirjassa. Se on eri, nämähän on Peter Jacksonin leffaa varten kehittelemiä ne niin kuin örkkipahikset, että ne ei esiinny ainakaan sen nimisinä niin kuin kirjoissa. Mikä on mun mielestä vähän ymmärrettävää, että sellaista on pitänyt kehittää, eikä siinä mitään, ei se ensimmäistä niin virheenä, mutta Beorn tosissaan on se, joka... Siis mitkä, eikö ne ole Atsuk ja Bolg? Eikö ne... Mun mielestä se Bolg esiintyy ainakin. Esiintyy kyllä kirjassakin. Niin, kyllä täällä sanotaan, että pohjoisen Bolg on tulossa tänne. Ja mainitaan vielä alaviitteessä, että se on Atsukin poika. Ai niin, että on niinku isä ja poika sitten. Niin, ja kyllä se siinä elokuvassakin mainittiin siinä. Niin, että on ne niinku... Kyllä täällä mainitaan, että Atsuk tappoi Thorinin isoisän. Mulla jotenkin... Niin, toi osasto sitten oli. Mut mikäs se Beorni nyt oli sit oikein miehiä? Onko se tämmönen niinku Tom Bombadil-tyyppinen yksinäinen heppu, joka edelleen jossain? Niin, ei sitä sen tarkemmin selitetä. Annetaanko sen ymmärtää, että se on niinku, vähän niinku sukunsa viimeinen, että sen niinku, niitä ei ole muita enää jäljellä, näitä tällaisia muodonmuuttajia. Miksi siinä jotenkin tälleen anneta ymmärtää, että
Niin, ja just, viimeinen lajiaan. Joo, ja eikö jotenkin, että just örkit oli tappaneet niiden sukulaisia ja sillä oli sellainen niin luontainen viha niitä kohtaan olemassa. Mutta siis onhan siinä samaa kuin Tom Bombadilla. Jos Tom Bombadilla on se kultamarja tai ne on niin kuin pariskunta, joka asustelee siellä. Niin kuin. Ja sitten taas tää Beorn. Tom Bombadilla on selvemmin kyllä niin kuin, mun mielestä niin jumalolento. Tai se on niin kuin, se ei ole ihminen. Se on niin kuin, selvempi, että se on niin kuin, jotain vanhempaa ja hienompaa, mutta Beorn on kuitenkin vaan omituinen ihminen. Ja sitten meillä oli tässä, löysit täältä just Hobitti Tolkienin silmin kirjasta, niin jossa oli, mikä oli Beornin alkuperäinen nimi niissä luonnoksissa. Niin, siis mainittiin, että se oli Medved, eli Venäjän karhua tarkoittava sana. Ja Beorn on karhu. Björn. Niin. Eli se on semmoinen joku ihmiskarhu tyyppi. Mutta siis joo, siitä Tom Bombadilista niin ainakin on jotain spekulointeja, mitkä on tietysti hirveän tyypillisiä koko tällainen niinku keskimaa mytologialle, että on paljon niinku semmoisia asioita, joista ei ole ihan niinku selvyyttä. Ja niin on arveltu, että Tom Bombadil saattaisi olla niinku keskimaan vanhin elävä olento ja niinku semmoinen niinku tosi mahtava ja voimakas tyyppi, mutta se on sit sen luonteensa takia, kun se on semmoinen, että sitä ei oikein kiinnosta mitkään muut kuin ne omat puuhat, niin se saa olla aika rauhassa ja itsekseen. Niin, kun eikö siinä ole se, että se ottaa sen sormuksen ja laittaa sormensa ja sille ei tapahdu mitään? Vai että se jotenkin se niin antaa ymmärtää, että sitä ei kiinnosta se sormus, että se ei näe sitä mitenkään tärkeänä. Tai niin, se, ja siinä voisi olla semmoinen... Se vaan vähän niin kuin leikkii sillä vaan. Niin, että kun jos ajatellaan, että tosiaan yksi vaihtoehtohan olisi voinut olla semmoinen, että se sormus on annettu sille Tom Bombadilille ja se olisi säilyttänyt sitä, mutta sitten on taas se mahdollisuus, että se olisi hukannut sen, koska se ei ole niin kiinnostunut siitä. Niin, ja sitten eikö siinä ole myös se, että tavallaan kaikki perustelee, miksi Peter Jackson on halunnut leikata sen pois, koska me halutaan, että katsoja ajattelee, että sormus on jotain ihan ultimate pahaa ja sellaista niin kuin kaikkien tavallaan vallan ulkopuolella, niin Bombadil olisi tuhannut sen niin kuin ajatuksen siitä nauraskelemalla koko sormukselle, että se olisi ollut vaan jotenkin... Niin, no sen takia minusta se on mielenkiintoista, että se on Tolkien on jättänyt sinne tommosen hahmon mukaan kuitenkin, että siellä on ollut joku hahmo, joka ei niin kuin halua sitä sormusta eikä pelkää sitä. Onhan siellä muitakin niin kuin, muut, jotkut kieltäytyy siitä sormuksesta sen takia, että ne pelkää sitä. Tai että ne pelkää, mitä ne tekisi, jos niin Galadriel, eikö Frodo tarjoa Galadrielille sitä sormusta kanssa ja se ei ota sitä sen takia, kun se niin tavallaan sanoo, että sillä olisi niin kamalia seurauksia. Niin, että sillä on tämä muuttava voima. Niin, mutta Bombadil ei. Se ei myöskään pelkää sitä sormusta. Sitten se vaan esittää. Niin, sormushan tässäkin esiteltiin tässä animaatioleffasta. Ja siinä oli hieno ääniefekti vielä, kun sormus laitettiin sormen kuului niin varmistettiin, että kaikki tajuaa, että nyt niin taikasormusta käytellään. Kuinka suuri merkitys sillä tuolla sormuksella nyt niin kuin loppujen lopuksi on niin kuin tässä Hobitti-tarinassa tai koko tässä saakassa? Onko se selvää, niin kuin, että se sormus on se tärkein juttu tässä hommassa? Ei se nyt, siis onhan se, kyllä siellä tapahtuu niinku asioita, mitkä jäisi tekemättä ilman sitä sormusta. Bilbo on näkymättömänä siellä haltijoiden luolissa ja niinku sormuksen ansiosta se pystyy vapauttamaan ne muut sieltä ja samaten kun ne tappelee hämähäkkejä vastaan, niin se sormus on välttämätön. Mutta eihän se sitten ei siinä anneta mitenkään ymmärtää, että se olisi jotain suurempaa. Se on vaan nyt sormus, joka tekee näkymättömäksi. Niin. Joo, mutta siis mä kiinnitin tähän samaan ja mietin sitä lukiessa nyt tätä alkuun uudestaan noiden leffojen innastamana. Niin täällä viitataan tähän, että selvästikään Bilbo ei itse tajua sen merkitystä, mutta ihan niin kuin tämä tarinan kirjoittaja tietäisi nyt tämän sormuksen merkityksestä, koska
tämä on nyt suora lainaus 5. luvun alusta, eli arvoituksia pimeässä luvusta, että käytävän lattialla oli pieni metallirengas. Tämä hetki oli hänen elämänsä käännekohta, mutta hän ei sitä tiennyt. Et se niin kun, tietysti voidaan ajatella, että se oli vain käännekohta siinä mielessä, että nyt se sai tällaisen siinä vorohommassa niin kun auttavan objektin, joka sitten mahdollistaa nämä myöhemmin Hobbitissa tulevat ihmetteot, mutta jotenkin mä itse luin sitä lausetta silleen, että no en tiedä onko sitten mikä oli suomennuksen tai jonkun, niin kuin, että mikä englanninkielessä alkuperäisesti teoksessa, mutta selvästi tuossa on sellainen, että vähän niin kuin musikaaliversiona, että torvet soi, että tadaa, huomatkaa, nyt tulee niin kuin merkittävä juttu. Ja Peter Jacksonillähän se on hieno, kun silloin tämä Sormusten herra leffasta niin kuin Sormuksella on oma teema musansa. Oma biisi, joka lähtee aina soimaan ja sitten niin kuin just yleensä hidastetaan se pomppiminen silleen, että ei varmasti tule kenellekään epäselväksi, jos oletetaan, että on tällainen ihminen, joka ei ole nähnyt Sormusten herra elokuvia tätä trilogiaa ja aloittaa Hobbitti ykkösestä, niin kyllä se ymmärtää, että kysymyksessä ei ole minkä tahansa rikkoma sormus, joka sieltä tulee. Että kyllä se on niin kuin kuumottavan tärkeä juttu, mikä sieltä nyt tulee, jolla on omaa tahtoa ja niin edespäin. Mutta eli onko kirjailijalla ollut niin kuin tiedossa silloin, kun tämä Hobbitti on julkaistu muistaakseni vuonna 1937 ja sitten Sormusten herra on julkaistu parikymmentä vuotta myöhemmin. Eli sillä on ollut ihan selkeä visio, että tämä sormus, mikä tässä Hobbit-kirjassa löytyy, niin sillä tulee olemaan suuri merkitys sitten. Missä kohtaa Gandalf tajuaa sen, että tässä on nyt tämmöinen erikoisjuttu kyseessä? Tai milloin se, Gandalfihan varmasti tietää, että on olemassa tämmöinen mahtisormus, joka voi hallita niitä kaikkia muita sormuksia ja millä on mieletön valta. Niin, mutta eihän se selvästikään niin kuin ihan alusta alkaen sitä tajua. Ei, kyllä se Sormusten herran alussa se mun mielestä on, niin kuin, se on saanut sen sitten lopullisesti selville tai varmistettua. Niin kuin se häipyy siinä jossain kohtaa jonnekin ja sitten se tulee takaisin varmistamaan sen, että se heittää sen sinne tuleen ja ottaa sen sieltä ja se ei ole yhtään kuuma se sormus ja sitten siinä näkyy niitä. Näkyy se kirjoitus sitten. Joo. Kyllä. Mutta että niin kun, toi sormus on semmoinen niin kun tarinallinen elementti, joka sitten niin kun mahdollistaa erilaisia juttuja, mutta että jos mietitään sitten niin kun Hobbitin ja Sormusten herran niin jotain tällaista niin kun sanomaa tai jotain semmoista niin kun suurempaa merkitystä, niin silloin se niin, olisiko ne asiat voitu kertoa ilman sitä? Siis Hobbitin asiat vai niinku? No siis se molempien, siis tämän koko kirjasarjan tai niinku tämän jatkumon, siis meinaan sitä, että jos Tolkien on halunnut kertoa jotain niinku semmoista, että sillä olisi joku sanoma niin kuin tässä näin no erityisesti tuossa Sormusten herrassa, niin onko se nimenomaan se, että se sormus on paha tai semmoinen vahva juttu? Että siinä on niinku kaksi tavallaan iso teemaa, josta toinen on se että niinku tällaiset pienet ja niinku kaikkien vähäpätöisinä pitämät hobbitit tekee sankaritekoja, niin se on niinku yksi teema ja sehän tietysti voisi toimia ilman sitä sormusasetelmaa, niin niillä voisi olla ihan mikä vaan tehtävä, minkä ne nyt suorittaa ja kukaan muu Gandalf ei oleta, että ne selviäisi siitä, mutta sitten jos toinen teema on sitten enemmän tämä niin se sormuksen korruptoiva vaikutus, niin tämmöinen vallahimo ja ahneuden ja tällaisen, niin sen kannalta se nyt on välttämätöntä, että siinä on tämän kaltainen se sormus, joka niin tuhoaa kaikki, jotka yrittää sillä saavuttaa jotain. Sille teemalle se on tärkeä. Joo, tässä animaatiossahan sillä sormuksella ei näyttänyt olevan tosiaan mitään muuta. Siinä ei ollut mitään muuta erikoista kuin se, että siitä tuli näkymättömäksi vaan se Bilbo, mutta sitten taas tuossa Jacksonin elokuvissahan se hyvin selkeästi se laittaa sen sormuksen sormeen, niin se vaihtaa niin kuin sellaista jotain ulottuvuutta ja siirrytään niin kuin varjojen puolelle. Niin.
Et siinä se tulee jotenkin hyvin selkeästi. Niin kuin... No siinä on niinku tällainen aavistus pahasta koko ajan. Että tuossa niinku jotenkin just se musa ja se niinku ääniefektit ja kaikki viittaa, että se on niinku hauska pikku gimmick se sormus, eikä mikään niinku just tulevan tuhon airut. Että niinku se on todella se tunnelma aivan päinvastainen näissä kahdessa tulkinnassa siitä Hobbitista. Mutta yksi, mikä nyt mun mielestä on mielenkiintoista, on se, että mikä kauheasti noissa Jacksonin leffoissa rikkoo sitä niin kuin rakennetta, on se, että me koko ajan seurataan myös Gandalfin reissuja muualla. Ja tämä Hobbitin animaatiojuttu on paljon tietyllä tavalla niin kuin selkeämpi ja suoraviivaisempi, koska me ei nähdä, mitä Gandalf puuhailee, kun se poistuu jonnekin. Et ei ole sitä niin kuin sellaisen niin kuin kahden tarinanlinjan seuraamisen niin kuin taakkaa, mikä Jackson niin jotenkin tuntuu, että se niin kaikissa näissä Sormusten herra jutuissa, niin sillä pitää olla niin kuin 3 palloa ilmassa vähintään, että se tuntuu jotenkin niin kuin olevan tarpeeksi. Että siinähän vielä avataan just sitä järvikaupunkimeininkiä niistä Jacksonin leffoissa, että me niin kuin käydään katsomassa, mitä järvikaupunkiin kuuluu, sitten me katsotaan, mitä Gandalf puuhailee velhojen neuvostossa ja Elrodin kanssa, ja sitten me seurataan niin kuin kääpiöitä ja hobbitteja. Ja mistä mun mielestä niin näistä niin sivuteemoista, niin mun mielestä niin Gandalfin niin touhut, niin ne on, niistä mä tykkäsin, koska ne tuo niin siihen sitä isompaa jatkumoa ja sitä niin historiaa ja sitä niin taustaa, sitä niin sen koko niin asetelman, sitä niin mahtavuutta ja sitten kaikkea taustaa, minkä Tolkien on, niin on siihen rakentanut. Se järvikaupunki-meininki taas oli niin mun mielestä aika turhaa ja se ei kauheasti vienyt tarinaa eteenpäin ja siinä ei ollut välttämätöntä ja mun mielestä ne oli niitä turhia kohtauksia tai turhia paikkoja pidentää tarinaa. Joo, ja mun mielestä tuossa Peter Jacksonin niin paljon puuttuu niistä, että se käyttää niitä samoja asetelmia, samoja niin kuin henkilöiden välisiä jännitteitä, mitä oli jo Sormusten herra -trilogiassa, niin on nyt tuossa Hobbit-trilogiassa, niin se oli niin selvä sellainen niin kuin se Rohirrim hevosruhtinaiden asetelma uudestaan niin kuin siellä järvikaupungissa, että siellä on se käärmekielen tapainen adjutantti, joka on niin kuin korruptoiva voima ja sellainen niin kuin juonittelija, jolla ei ole niin kuin minkäännäköistä häpeän tai kunnian käsitettä, niin kuin, että se puuhailee koko ajan omaksi edukseen jotain siellä. Ja no, mutta oli siinä se ero, että täällä järvikaupungissahan oli selvästi se niin kuin hallitsijakin oli ihan jo itsessään korruptoitunut, eikä sen avustajansa niin kuin vietävissä. Että se no joo, se on totta. Tämä Rohanin, mikä, oliko se Denethor. Ei, kun Denethor on Gondorin käskyhaltija. Theoden, kun se nyt Theoden on niin se. Se oli, niin kuin, sehän oli niin kuin dementoitunut ukko, joka oli sen apurinsa vietävissä, mutta eihän tässä järvikaupungissa niin sitä teemaa. Ei sitä teemaa ollut, vaan siinä oli niin kuin korruptoitunut hallitsija ja sen yhtä korruptoitunut sidekick siinä sitten. Niin, mutta siis se Theodenhan oli sen tämän jonkun Sarumanin tai oliko Sauronin tai Sarumanin jonkun semmoisen taian alla. Joo, Sarumanin, koska sittenhän me nähdään käärmekieli vielä siellä Sarumanin niin. tornilla niin kikkailemassa sitten myöhemmin. Oli niistä semmoinen ero, että tämä ainakin tässä leffassa niin tämä järvikaupungin sen, mikä se nyt olikaan sitten se tämä hallitsija, niin se apuri, niin siellä oli vähän semmoinen, siinä oli niitä hassuja puolia. Se ei ollut sillä tavalla sellainen niin kuin pahaan niin kuin sitoutunut sillä tavalla. Se oli enemmän niin kuin säälittävä tyyppi kuin ilkeä tavallaan. Ja se ei saa mitään pahaa aikaiseksi. Mitäs sille, eikö se niinku vaan, se lohikäärme Smaug tipahtaa sen päälle ja sitten se niinku kuolee siinä? Ei vaan siis sehän se on... isäntä kuolee siihen, niin. Mutta kyllähän tää sen apurihan pyörii siellä vielä. Niin apuri palaa, joo. Eikö mä mietin vaan sitä isäntää, että se tavallaan niinku, siinä jälleen kerran jotenkin tuntuu, että se jotenkin tuntuu jotenkin merkityksettömältä tai silleen, eihän
se on ollut niljakas hahmo koko ajan. Ja se Smokin tipahtaminen sen päälle on vähän silleen, että no, saipa paha palkkansa tyylinen juttu. Niin. Siis tämä animaation katsominen sillä tavalla kyllä muutti mun käsitystä vähän sen noista Jacksonin elokuvista, että kun oltiin katsottu noin, niin mulla oli kyllä vahvasti semmoinen niin fiilis, että ihan turhaa on tehty näin monta elokuvaa, ihan turhaan niin venytetty sitä tarinaa 3 elokuvaksi ja keksitty vähän sinne kaikkea uutta ja sitten haalittu jotain muuta materiaalia jostain Tolkienin muistiinpanosta tai jostain tämmöisestä näin, että että se ei ollut sillä tavalla semmoinen, mitä mä olisin halunnut nähdä. Mutta nyt taas toisaalta, kun tässä animaatiossa mentiin niin nopeasti ne kaikki kohtaukset läpi ja siitäkin oli jätetty taas asioita pois ja tälleen, niin oikeastaan tämä trilogia nyt näyttäytyy mun mielestä vähän paremmassa valossa, että sehän oli suuremmaksi osassa kuitenkin ihan mielenkiintoista, mutta se mikä kyllä tökkii eniten oli ne jatkuvat taistelut tai silleen, ja sellaista ei yhtään realistista tai semmoista taistelua, että nämä Legolas'en pomppimiset siellä ja jokainen nuoli osuu maaliin ja siis että se oli silleen, se ei tuonut semmoista uskottavuutta siihen. Mutta se, että on ollut mahdollisuus tehdä tämmöinen massiivinen trilogia tuosta yhdestä kirjasta, niin onhan siinä hyviä puolia, että siinä on paljon kiintoisaa semmoista nähtävää. On, ja sitten se on kyllä hyvä, että katsottiin nyt nämä 2 tulkintaa aiheesta, koska kans huomasin jotenkin haukkuvani niitä Peter Jacksonin juttuja jotenkin aika vuolaasti niiden leffojen jälkeen, mutta nyt tulee sellainen fiilis, että esimerkiksi tämä animaatio verrattuna noin kääpiöt oli niissä leffoissa, niin oli tietysti ollut aikaa antaa ja ne erilaisia persoonallisuuksia, tehdä niitä visuaalisesti mielenkiintoisempia, että ne ei ollut vaan lauma geneerisissä ruskeissa nutuissa olevia. Mutta kuinka moni niistä nyt jäi yksittäisenä persoonana mieleen, niin kuin Torinin lisäksi siinä oli se yksi sellainen vanhempi se valkopartainen, kuka se nyt niistä sitten olikaan, joka oli tavallaan semmoinen hyvä ja oikeamielinen ja tavallaan ja Bilbon vähän luottomies selvästi se erottu ja sitten tietysti tämä rakkaustarina. Niin eikö se ollut Fili, joka nyt on sitten se että muuten ne mun mielestä Fili ja Kilian on Thorinin serkkuja. Ja ne on sen läheisimpiä sukulaisia. Mutta muutenhan niistä nyt kuitenkin suurin osa jäi edelleen vaan oli vaan kääpiöitä. Ja yksi oli läski. Niin Bombur muistaa se helposti. Ja silloin oli hieno se pullapitkomainen parta, joka kulki. Ei kun ei ollut serkkuja, vaan on sen Thorinin sisaren tyttären pojat. Eikä kun Thorinin sisaren Disthrainin tyttären pojat, eli sisaren pojat. Niin, Thorin on niiden setä. Ja sitten tää Balin oli tää Balin on se vanha viisas kääpiö. Tiettävästi 178-vuotias. Tuossa animaatiossa vanhuus oli tuotu sillä, että sillä oli tosi hienot otsarypyt ja silmälasit päässä, mutta Eikö siinä silmälasia ainakaan näissä kuvissa? Eikö se animaatiossa? Just. Ja sitten olihan tää Dvalin, joka on sitten tän Balinin pikkuveli, niin olihan sekin aika semmoinen näkyvä tyyppi siinä. Et se oli tämmönen tää oli tämmönen varmaan aika perinteinen kääpiöhahmo. Kuka niistä ja Bofu, toi joka oli sellainen vitsiniakka ja niin no se jäi mieleen sen takia, että siinä se oli näyttelijänä. Niin oliko se Rakkautta ja Rimakauhu ja tuttu brittinäyttelijä. Näyttäisi vielä kuka niistä on se Loin. Koska se ei ollut, sehän on Gimlin isä. Mutta eihän sekään siinä nyt mitenkään. No täytyy sanoa, että se ei kyllä nyt noussut mullekaan. Niin, mikä on yllättävää sikäli, että se olisi ollut sellainen paikka, missä Jackson olisi voinut rakentaa siltoja sinne Sormusten herraan enemmän, kun siellä oli kuitenkin jotain kohtia, missä tällaisia linkkejä vedettiin, mutta tämän Loinin kautta niitä ei vedetty niin paljon kuin ehkä olisi. Yhdessä kohtauksessa sillä oli sama kypärä kuin mikä Gimlillä on sitten Sormusten herrassa. Okei. Meni ohi, mutta hieno avainta.
Ja sitten Oin, Gloin, Nori, Ori. Ori on nuorin niistä. Se oli selvästi se comic relief-tyyppi, joka aina niinku kompasteli. Ja, Tai Bombur no, oli. Bombur oli myös sitä samaa. Dori, Nori ja Ori ovat veljekset. Tää Dori, tätä mä en muista ollenkaan edes siinä. Ja sitten Pifur ja Pofur. Valin. Ja sitten toi Thorin. Tuossa on joku aukeava karttasysteemi. Joo. Mutta siis toisaalta, kun noita käypöitä on noin paljon, niin kyllähän Tolkien on sen varmaan tajunnutkin, että ne ei sieltä tule Niin. jäämään mieleen erityisesti. Että Eikä niitä kirjassa mun mielestä niinku niitä kauheasti omina persoonina on mikään. Niin, siis mä väittäisin, että se on aika paljon, niiden personifikointia on sellaista, jota Peter Jackson on niinku puhaltanut lisää siihen, niinku, tai tuotantoryhmä satoinen avustajineen on niinku rakennellut niistä hahmoista enemmän sellaisia yksilöitä, että... Mutta siis se mikä mua kiinnostaa, että miten noi menee kun siis noi kääpiötähän voi elää tosi vanhaksi, ne ei ole kuitenkaan kuolemattomia samalla tavalla kuin haltijat on kuolemattomia, mutta ne voi elää niin satojen vuosien ikäiseksi. Niin miten noi menee nyt sitten, että kun toi Thorin se on varmaan sellainen niin keski-iässä oleva kääpiö, että se ei ole mikään hirveän vanha, mutta se ei ole ihan nuorikaan enää. Ja sitten oliko se niin, että, tai tässä just sanottiin, että toi Thorinin isä menehtyi tai katosi Khazad Dûmissa, eli Moriassa. Mm-hmm. Ja sitten taas sen isä, eli Thorinin isoisä oli se, joka oli viimeinen haltija täällä yksinäisellä vuorella, johon ne nyt tulee. Oliko se näin? Joo, näin se taisi olla. Ja sitten noista se 178-vuotias vanhin kääpiö, niin se on sitten kuitenkin selkeästi vanhempi kuin Thorin, ja se on tuntenut se Thorinin isoisän jo. Että niin tämä aikajana tässä mua kiinnostaa. Se jäi vähän epäselväksi, että miten niin kuin, että miten tuttu tää yksinäisen vuoren kääpiö kaupunki on ollut niin kuin näille, ja että kuinka monelle se on vaan semmoinen joku taruissa kerrottu paikka, ja kuinka monelle se on ollut oikeasti kotipaikka. Niin. Mä muistan silloin, kun tuli tämä ensimmäinen Peter Jacksonin Sormusten-leffa, niin useampia katsojia, ketkä ei lukenut kirjaa ja tietänyt tätä taustalla olevaa niin kuin tarustoa, niin niitä ihmetytti se, että miten Aragorn-hahmo, joka on varmaan Viggo Mortensen ollut silloin vapaat niin 3-40, miten se voi tietää niin paljon? Niin tässä just tulee ehkä toi sama, mitä sä viittasit tuohon, että kääpiöillä on pitkä elinikä, haltijat on niin jos ei kuole tauteihin, ei tauteihin, vaan taistelussa tai läntisille maille, ne on periaatteessa ikuisia. Niin tulee just tää tällainen, että kuka tuntee, että kenetkin niin kuin vaikeus. Ja että tuossa Peter Jacksonin leffassa lopussa sitten niin kuin Gandalf heittää Legolasille, että käy moikkaa sitä yhtä tyyppiä. Siinä selvästi viitataan siihen, että Aragorn on jo olemassa ja kikkailemassa jossain. Niin, tai se sanoi, että käy etsimässä, että siellä on semmoinen joku Samoja-niminen tyyppi. Niin, kuka sen siinä, siis se haltijakuningas sanoo Legolasille? Ei kun Gandalf. Ei, se... Vai oliko se näin? Joo, voi olla. Eikö niin se oliko se sitten kuitenkin se nimenomaan tämä metsähaltio. Eli sen pojalleen antaa siis sen, niin joo. Se oli siis Aragorn, niinku, siis Aragorn on niinku tavallaan kuninkaiden linjaa ja ne elää, niillä on sen verran sitä haltijaverran, että ne elää pitempään varmaan kuin tavalliset ihmiset, että se on niinku jo aika vanha sitten Sormusten herran. Just näin. Eli just tulee se, että mikä tavallaan katsojalle, joka ajattelee ihmisiä näyttelijöiden niin kuin sen oikein fyysisen iän mukaan, niin on niin kuin hankala ymmärtää sitä eroa, että esimerkiksi niin Aragorn eli niin kuin on paljon vanhempi kuin vaikka sitten Gondorista tuleva toi, no voiko sulko? Boromir. Elikkä siis just niin, vaikka ne niin kuin katsojalle näkyy saman niin kuin ikäisinä tai. Ja tos vaikka miksi Legolas on sitten kuitenkin niin paljon nuoremman näköinen kuin ne muut haltijat? No niin, haltijoiden ikääntymistä tai
hei siinä on ollut varmasti nyt omat haasteensa, että miten näkyy ikääntyminen tuossa Elrondissa, koska senhän pitäisi tietenkin olla snadisti nuoremman näköinen nyt sitten näissä Hobbit-leffoissa, vaikka oikeasti näyttelijä on 20 vuotta vanhempi kuin mitä se oli. Minkä ikäinen muuten Bilbo on tässä, kun tää tapahtuu, tää Hobbitti? Meinaanko siis Sormusten herran alussahan se on siis se 111-vuotis syntymäpäivät, niin onko se nyt sitten joku 50 tässä, tai kuinka suuri se on se aikaero nyt sitten näiden tarinoiden välillä? Vitsi, tuohon pitäisi pystyä vastaan, mutta en pysty. Selvittäisikö Google meille asiaa? Siis se, just tää Aragornin viittaus siinä Hobbit-trilogian lopussa, niin se oli kyllä taas mun mielestä ihan semmoinen niinku... Se oli ihan turha niinku... Siis niinku ymmärrän tietysti, että se tuollainen on tehty, mutta siihen mä just viittasin sillä, että siitä Gimlin isästä olisi ihan hyvin, jos kerran Jackson tuollaisia halusi sinne tehdä, niin kumma ettei se sen Gloinin suhteen käyttänyt niinku tilaisuutta hyväkseen. Hei, tässä on Tolkienin kuva, piirros. Joo, se olisi, mikä on siellä kirjan ihan lopussa. Joo. Mut joo, että noi tommoset niin kun taustatiedot, niin vaikka näissä Sormusten herra-trilogiassa ja sitten tässä Hobbit-elokuva-trilogiassa olisi niin kuin mahdollisuus selittää paljon asioita, ja kyllähän niissä selitetäänkin paljon asioita, mutta silti kaikkea ei selitetä. Et siinä jää niin kuin paljon myöskin sit se katsojan varaan, että onko se tietoa. Kuvitetussa oppaassa sanotaan, että Bilbo on 50. Okei. Niin eli just se, että se taustamateriaali on kuitenkin aika laaja, tai se just se keskimaan historia ja kaikki, että sitä pitäisi jonkin verran tietää, niin ymmärtäisi paremmin sit näitä, että miksi Aragorn tietää niin paljon asioita esimerkiksi. Mutta mitäs tässä Hobbitissa, niin nämä eri hahmot, että Beorni oli merkityksellinen hahmo ja sitten Bilbo luonnollisesti, Gandalfi aika selkeä, että sillä on vai onko sillä tässä Hobbitissa iso osuus? Gandalfihan aika paljon kuitenkin poissa. Bilbohan on niiden kääpiöiden kanssa seikkailee siellä ja Gandalf ilmaantuu sitten välillä. No Gandalf tuntuu sellaiselta hahmolta, jolla niinku, jos ajattelisit kirjoittaa tällaista tarinaa, niin sit aina kun ne jää niinku tosi jumiin ja ne ei selviä, niin sitten Gandalf kun takaiskusta pamahtaa paikalle ja pelastaa tilanteet. Sillä on vähän samanlainen niinku tarinaan eteenpäin vievä vaikutus tietyllä kuin kotkilla. Että aina kun ollaan tosi umpikujassa, tarvitaan ulkopuolinen pelastamaan, niin sitten se on Gandalf tai kotkat. Ja niillä niinku päästään aina muljahtamaan siinä tarinassa sitten eteenpäin. Eli onko ne niinku kirjoittajan tämmönen niinku, se ei ole muutenkaan keksinyt? no jos haluaa olla tosi ilkeä, niin voisi sanoa, että niin, aina kun jäädet jumiin, niin laita kotkat paikalle, niin sitten tarina muljahtaa taas eteenpäin. Siis semmoinen käsite olemassa niinku kuin Deus ex machina, mikä tarkoittaa juuri tällaista niinku, ikään kuin juonen ulkopuolelta tulevaa tämmöistä jotain niinku juttua, jotain hahmoa tai jotain tyyppiä, joka sitten saa sen juonen jatkumaan. Niin on aika tyypillinen semmoinen. Sitten joo, kääpiöt nyt käytiinkin läpi suurin piirtein. Sitten mikä se on haltioiden osuus tässä Hobbitissa? No se on mun mielestä nyt mielenkiintoista, koska just tää animaation katselu nyt muistutti siitä, että ne haltijat tavallaan niin kuin esiintyy Hobbitissa sekä niin kuin liittolaisina että vihollisina. Siinä on kahdenlaisia haltioita myös, niin kuin Elrond on eri haltioita kuin nämä. Ja siis Bilbohan, mä en muista miten paljon se kirjassa niin kuin tulee ilmi ja elokuvassa ei oikeastaan yhtään, mutta Bilbohan niin kuin rakastuu haltioihin ihan niin kuin täysin, että sehän siis Bilbohan muuttaa Rivendeliin asumaan myöhemmin ja näin, että se niin kuin ihailee haltioita
Ja kun se näkee ensimmäisen kerran, niin se on niin, sellainen. että se on niinku, se on sille jotain niinku tosi merkityksellistä, että se näkee haltioita. Mutta ei sitä niinku mun mielestä se ei Jacksonin leffoissa tullut juurikaan esiin, että ne on Bilbolle tosi iso juttu. Kyllä mulla niinku, muistaakseni jo niinku, ihan aiemminkin, niin mulla on ollut sellainen mielikuva näistä niinku keskimaan haltijoista, että ne on semmoisia vähän etäisiä tyyppejä, jotka niinku on epäluuloisia niinku vähän kaikkia kohtaan. Ne vähän semmoisia niinku tunteettomia tai semmoisia, että ei ne nyt niinkään, niillä on ne omat jutut. Mm-hmm. Että kääpiöiden kanssa ne on tietysti vihollisia jostain historiallisista syistä ja sitten ja ihmiset on taas vähän semmoisia surkimuksia, että ei ne oikein halua. Niin, siis tavallaan niitä ei maailman asiat enää ainakaan niin siinä vaiheessa hirveästi kiinnosta. Animaatiossa oli mahtavaa, että kuinka ja ne on niin kuin, tavallaan ne myös niin kuin, ne tavallaan tietää, että niiden aika on tai että niiden mahti on niin jo mennyttä tai että niin ne on tavallaan tällaisia muinaisjäänteitä ja niin on selvää, että ne on niin luovuttamassa valtaansa ja niin lähdössä kaikki takaisin länteen. Ja, niin kuin, no siksikö niitä kiinnostaa niin paljon se viinin juominen sitten, että ne rappio. Tai ne haluaa hukuttaa sen niin kuin menneen mahtinsa niin kuin muistelemisen siihen, koska tuossahan animaatiossa ne esitettiin toisessa tällaisena niin kuin vääräsäärisinä niin kuin juoppoveikkoina, jotka niin kuin sai sieltä järvikaupungin ihmisiltä sitä viiniä ja jonka takia mutta siis hetkinen, siis Sormusten herra kirjathan loppuu siihen, että ne haltijat lähtee. Mutta kyllähän nämä metsähaltijat jää silti vielä. Sinne lähtee vaan nämä niinku Eldar, siis nämä niinku ne haltijat, jotka ylipäätään on käynyt jo lännessä ja tullut sieltä takaisin. Metsähaltijathan ei ne mihinkään. Mutta eikö niidenkin valta ikään kuin vähenee ja ne menevät syvemmille metsiin ja näyttäytyvät ihmisille vielä vähemmän. Niin, mutta niinku, ei kai ne niinku, vai lähteekö ne länteen kanssa lopussa kaikki, ei mun mielestä. Se on niin kuin, justiinsa tää Synkymetsän, siellä Synkymetsässähän ne asuu ne, eks niin, haltijat, niin se, että siellä on se joku noita muuttanut sinne asumaan ja sitten se metsä on muuttunut semmoiseksi pimeämmäksi ja sinne on tullut kaikenlaisia hirviöitä ja muita, niin silti niin tuntuu, että ne metsähaltijat on aika aseettomia tai ne ei jotenkin ne ei tajua sitä, että kuka se noita on ja ne ei jotenkin pysty vastustamaan sitä, että niiden elintila vaan sit pienenee tai jotain, että ne sopeutuu siihen, että se saa antaa semmoisen vaikutelman, että ne ei ole niin mahtavia ne metsähaltijat, että ne vaan elelee siellä metsässä, kun ne on siellä asunut aikaisemmin. Mitä niillä on, kun ne on tämmöinen niin eristenäisyyden politiikka, vähän niin kuin viittaakseni sitä Tolkien kai inhosta näitä, että verrataan oikein maailman asioihin, mutta vähän niin kuin Amerikalla on välillä tällaisia, siis Jenkeillä se on ajatus, että me ei olla me ei tarvitse liittyä vaikka Euroopassa käytäviin sotiin ja on tällainen ajatus siitä, että no okei, tonne nyt tuli toi noita ja silloin noin mustat linnakkeet, mutta ne ei vielä, että me tapetaan ne hämähäkit, mitkä tulee meidän alueelle, mutta ei me lähdetä nyt sotkeutumaan näihin isompiin linjoihin. Ja sitten se on tavallaan iso palvelus niiltä, että ne nyt sitten tuleekin. Eihän se ole Sormusten herrassakaan mitenkään itsestään selvää, että haltijat tulee että mihin kaikkiin taisteluihin ne nyt on tulossa mukaan, että siinä on tavallaan nimenomaan tämä, että missä vaiheessa nyt katsoo sitten, että no kai meidän nyt pitää tuohon puuttua. Ja Silmarillionissa on sama teema kanssa tavallaan, kun Morgoth kurmottaa koko Keskimaata siinä, niin tavallaan jossain vaiheessahan ne sitten pitää saada sieltä lännestä ne jumalat auttamaan, että hei, tulkaas nyt täällä on homma menossa tosi huonoksi. Sieltä tullaan meren yli pelastamaan sieltä ja käydään hoitamassa homma ja palataan sinne ja tehdään selväksi, että tämä olisi vähän viimeinen kerta, että nyt ei muuten enää tulla. Niin, mutta eikö sitä itse asiassa viitata siihen, mistä tavallaan Jacksonin tämä koko leffatrilogia alkaa, niin on siitä viimeisestä haltijoiden ja ihmisten välistä liitosta, jolla Sauron silloin toisen ajan lopuksi saadaan, mutta ei tajuta vaan tuhota loppuun asti, vaan homma jätään just silleen puolitiehen. Koska siitähän nousi silloin, muistan just tällainen hyvä
nörttien pyhä viha siitä, että haltijat ilmestyvät sinne Helmisyvänteen taisteluun, joka on niin kuin just sotii tätä ajatusta siitä viimeisestä liitosta vastaan, että et ei ne haltijat, ei niitä enää siinä vaiheessa niin kuin kolmannella ajalla kiinnosta se niin kuin ihmisten taisteluihin osallistuminen. Ne on semmoinen niin kuin neutraali porukka siinä välissä, että ihmiset on hyviä, ainakin suurimmaksi osaksi puolituiset on hyviä ja Gandalf on hyvien puolella ja tälleen näin. Ja sitten on selkeästi nämä pahat örkit ja Sauron ja tälleen näin. Niin haltijat on siinä välimaastossa, jotka osallistuu sitten niihin asioihin siinä vaiheessa, jos se koskettaa niitä jotenkin. Ja kyllä nyt jos ajatellaan tuommoista niin sotia yleensäkin, niin jos sä oot niin sen sodan ulkopuolella, niin kun sä sotkeudut siihen sotaan, niin sä varmasti saat uusia vihollisia. Että kyllähän siinä silleen se on ymmärrettävää miettiä sitä, että kannattaako meidän nyt lähteä tähän juttuun, kun tämä nyt ei kosketa meitä niin paljon. Edellään täällä vaan nyt keskenään juon tätä viiniä ja laulaa. Siis se mikä Sormusten herra -kirjoissa ja myöskin noissa elokuvissa on yksi on tosi hieno juttu, on nimenomaan tämä haltijoiden ajan loppuminen ja sen kuvaaminen ja kun ne ikään kuin vähitellen. Eikö siinä Sormusten herra elokuvasarjassa, kun ensimmäisen kerran ne haltijat tulee näkyviin, niin niillä on just sellainen kulku, että ne on matkaamassa. Niitä on tavallaan, siinä on joku seurue lähdössä jo satamaa. Niin siinä tulee sellainen tietynlainen surumielisyys ja se pohjavire siihen, mikä mua kiehtoo tosi paljon. Niin on siis se on tavallaan, siinä on semmoinen rappio. Joo, ja siellä on syksy siellä haltijakaupungissa. Niin, että se aika alkaa olla ohi. Ja Hobbitissahan ei semmoista ole vielä sillä tavalla, se ei ole se. Ja sitten nyt, jos viitataan vielä niihin lauluihin ja muihin, niin ne on jotenkin tuossa Hobbitissa, ainakin näissä molemmissa leffaversioissa, ne laulut on tällainen musikaalin omaisesti kuvaa sitä hetkeä, joka on juuri tällä hetkellä tapahtumassa. Ne ikään kuin oletaan, että se syntyy vähän niin kuin improna siinä paikan päällä, että hei, kiusataan Bilboa näin lautasia kilistelemällä, tai Goblin kuningas laulaa siitä, että kuinka se tai trollit laulaa siitä, että ne haluaisi safkata kääpiöitä tietyillä tavoilla. Kun taas sitten mun mielestä ne runot ja laulut tuossa Sormusten herrassa, niin ne lisää just Jani äsken sellaista syvyyttä siihen, että Aragorn viihdyttää leirinuotiolla puhumalla jostakin ensimmäisen ajan kertoo Berenistä ja sille kertoo jotain sellaisia taruja, jotka just luo sen siihen, että niissä lauluissa ei kuviteta sitä hetkeä, vaan muistellaan menneitä. Mikä se nyt oli loppujen lopuksi se syy, että sitten kuitenkin se metsähaltijoiden porukka sitten loppujen lopuksi ilmaantui sitten sinne 5 armeijan taisteluun? Nehän on alun perin tulossa sotimaan niitä kääpiöitä vastaan. Ne on tulossa vaatimaan sieltä Niin, just kun niillä on niitä tai kalavelkoja. Niin nehän on tulossa. Ne tulee hakemaan omaa osuutta siitä aarteesta. Ja kun siinähän on tavallaan ennen kuin örkit tulee, niin siinähän on alkamassa kääpiöiden ja haltijoiden matsi. Joo. Niin siinä tuossa Jacksonin Hobbit-elokuvan alussahan just siinä näytetään sitä vanhaa aikaa sieltä yksinäiseltä vuorelta ennen kuin se Smaugi on tullut sinne ja siitä, että kuinka ne jotkut vuorikristallit on niille haltijoille hirveän tärkeitä. No joo, koska siinähän ne leffassa siitä tehdään taas jälleen, jos äsken oli se, että voitaisiinko nämä tarinat kertoa ilman suursormusta, mutta se on helppo ja hyvä symboli ja tällainen se konkretisoi vaikka valtaa tai rikkauksia, niin samalla laillahan tossakin leffassa voidaan helposti visualisoida, että hei, näytetään tätä valkoisena hohtavana jalokivijuttua, tämä on se nyt, minkä ne haltijat haluaa. Se on konkretisointi. Samallahan tämä, mikä nyt tästä piirrettyversiosta puuttuu kokonaan, niin on tämä arkkikivi eli Arkenstone, joka on kans hieno tavallaan sellainen leffassa tosi helppo, että tämä kivi symbolisoi kaikkea sitä valtaa, mikä liittyy tähän vuorenalaiseen aarteeseen ja sen hallitsemiseen. Mutta sillä ei ole mitään todellisia taikavoimia tai mitään. Se on vain joku sellainen murikka, mikä on löytänyt sieltä vuoden sisältä jossain vaiheessa. Siinä on vaan symboli
arvo, että se on niinku vuoren sydän. Se oli kyllä ihan hienoa, siis just Jackson on kyllä hienosti kuvannut niinku sen, just se on niinku sitä semmoista kiehtovaa jotenkin, että mitä ne kääpiöt puuhaa siellä ja minkälaisia kaikkia rakennelmia siellä on. Ja se oli ihan semmoista niinku hienoa antia siinä. Vaikka olisi mun mielestä oudompia hetki koko siinä leffassa oli mulle, tai leffa Hobbitin trilogiassa oli se valtava rakenne, se niin kuin muotti, josta valettiin se kultainen kääpiö, joka olikin sitten se muotti avataankin ennen kuin se on ehtinyt jäähmettyä. Se kullalla jotenkin kääpiöiden suunnitelma on niin kuin vangita, eikö niin sulaan kultaan smoke tai jotain tämän suuntaista. Ja sitä viritellään siinä, no ei nyt ollut sekuntikelloa, mutta varmaan niin kuin puolisen tuntia. Ensin sytytellään ne niin kuin vanhat ahjot ja ajellaan niillä kärryillä paikasta toiseen. Samaan aikaan kun väistellään sitä smokea. Niin, vähän väistellään sitä smokea ja sitten niinku just sillä ei ole mitään niinku todellista niinku, muuta kuin että sit saadaan smokea ikään kuin niin raivoihin, että se lähtee tuhoamaan sit sen jo niinku järvikaupungin. Mutta se oli jotenkin sellaista, niinku, että jos on paljon kohkaamista sen eteen, että siinä tarinassa ei jotenkin tapahdu mitään niinku sellaista suurta draamallista käännettä, että se oli jotenkin vähän niinku kummallista. Siinä oli jotenkin niinku vähän vanha latta, että niinku sotkeudutaan omaan näppäryyteen. Et on kehitelty tällaista niinku valtavaa muottijärjestelmää ja muuta, ja sitten se niinku, sitä niinku unohdutaan kertomaan tosi pitkälle ilman, että sillä on niinku oikeasti mitään sellaista hirveän merkitystä tarinan kannalta. Tai että niin kuin nyt nähtiin tämä eriävä versio tästä, että miksi Smaug lähtee, tai miten Smaug lähtee tuhoamaan järvikaupungin. Niin se vaan se keskustelu Bilbon kanssa, ja sitten se päätyy siihen, niin päättelee itse, että hei, no mistä sä oot tulossa? Sä oot varmaan tulossa sieltä järvikaupungista. Okei, tää oli niinku röyhkeetä, että sä tulit tänne häiritsee mun rauhaa, että mä käyn nyt tuhoa sen järvikaupungin. Että tavallaan tarvitaan sitä, että niinku, miten niinku samaan lopputulokseen, että Smaug saadaan sinne järvikaupunkiin kurmoottamaan, niin siihen päästään niinku joko tosi niinku nopealla dialogilla tai sitten valtavilla niinku visuaalisilla gimmikeillä ja sellaisella niinku näennäisellä puuhastelulla. Kyllä tuossa Jacksonin elokuvan teossa niin tulee semmoinen fiilis, että varsinkin tässä siis Hobbit-trilogiassa, että sillä on ollut käytettävissä hirveästi resursseja ja aikaa ja työvoimaa ja rahaa ja kaikkea, kun ollaan tiedetty, että tämä joka tapauksessa tuottaa tämä leffa, niin niillä on ollut mahdollisuus tehdä sen, niin ne on tehnyt sen. Sitten jos ajatellaan niin tätä Sormusten herra trilogiaa, elokuvia siis, niin jotka on tehty silloin niin 90-luvun loppupuolella, vai 2000-luvun, milloin se ensimmäinen on tullut? Joskus siinä vuosituhannen taitteessa tuli se ensimmäinen leffa. Niin, olisiko se just 2000-2001? Niin silloinhan ei ollut mitenkään, niin silloin Jackson on ollut kokemattomampi elokuvan tekijä. Sen on varmaan joutunut, se on joutunut näkemään paljon enemmän vaivaa siihen, että se saa hankittua niin kuin rahoituksen ja suostuteltua eri tahoja, että nyt tehdään tämmöinen mahtava elokuvasarja. Ja siellä Uudessa-Seelannissa, missä ne on sit pystyttänyt ne ihan uudet elokuvastudiot ja alkanut niin kuin aika tyhjästä sen homman, niin se lähtöasetelmahan sen elokuvan tekemiseen on ihan erilainen. Niin, ja sitten siinä on kuitenkin ollut vielä se, että sille ei ole voinut olla niin kuin samanlainen, niin että resurssit on toinen juttu, mutta sitten on vielä niin kuin se, että sillä ei ole voinut olla samanlainen itseluottamus sen homman suhteen vielä siinä vaiheessa. Silloin on ollut vielä niin kuin kaikki maailman nörtit niin kuin miellytettävänä, että sen pitää tehdä. Se ei ole voinut olla varma siitä, että se saa niin kuin, se kohtuullisen yleisen hyväksynnän. Niin, että tulee menestymään ylipäätänsä. On helpompi tehdä sitten myöhemmin mitään. Joo, ja siis kyllä mä niin silloin kun sitten näki ne Sormusten herran elokuvat, niin kyllä mä olin jotenkin hirveän tyytyväinen siitä, niin kuin, että kuinka hyvin se oli pystynyt saavuttamaan sen, mitä kirjoissa kerrotaan. Että jotenkin se oli niin kuin hirveän onnistuneita ne elokuvat minun mielestä. Ja sitten ne pidennetyt versiot, mitä mä oon ainakin joistain niistä katsonut, niin ne on melkein vielä parempia kuin ne perusversiot. Että nyt kun sitten tullaan niin kuin reilu 10 vuotta eteenpäin tähän Hobbit-sarjaan, niin jotenkin mun niin kuin
asennoituminen jo aluksi oli jo vähän semmoinen, että no, että mitähän tästä nyt tulee. Ja oli tietysti lukenut jotain arvioita ja tälleen näin. Ja sitten kun ne elokuvat näki, niin ei ne muuttanut kauheasti sitä mun, että onhan tässä paljon kaiken näköistä, mutta että vähemmälläkin olisi selviyty. Mutta siinä ei ole enää tarvinnut näitä Hobbit-elokuvia tehdessä miettiä enää sitä, että meneeköhän nämä nyt läpi että mitenköhän tässä tulee tapahtumaan. Että se on voinut olla tietty varmuus siitä, että ainakin tästä saa omat takaisin. No joo, se on varmasti juuri näin. Että ei niinku taloudellisia huolia, täytyy, jos muistan oikein, niin tuossa oli kuitenkin kiinnitettynä muitakin ohjaajia näihin Hobbitteihin, että tavallaan se on ehkä myös ollut sellainen niinku... Joo, sehän itse sanoi silloin tuoreeltaan, kun nämä Sormusten herran-leffat oli tehty, ja sieltä kyseltiin, että mitäs tää Hobbitti, että sehän olisi tämmöinen hyvä jatko tähän, niin se sanoi silloin, että ei, en lähde. Eikö toi Del Toro ollut siihen pitkään kiinnitettynä niin tekemään näitä Hobbitteja? Ja se mainitaan käsikirjoittajana. Niin totta, se muuten kreditoitiin vieläkin. Joo, eli varmasti, niin kuin, mistä niitä sanotaan, story treatments, eli tehdään niin kuin versioita siitä tarinasta. Niin niitä varmasti on ehditty jo tekemään sit, niin kuin Del Toron kanssa, että mikä olisi hänen niin kuin versionsa. Ja mun mielestä se on niin kuin aidosti kiinnostavaa nähdä, että niin kuin tämä piirretty vaikka, että niistä visuaalista ratkaisuista tai just ääniduppauksista tai haltioiden aksenteista voi olla monta mieltä, mutta hauska nähdä niin kuin eri versioita siitä samasta lähdemateriaalista, että mitä jätetään pois ja mitä lisätään. Niin, että kyllä tämän animaation Hobbitin lähtökohta on ollut ihan erilainen, että silloin kun tämä on tehty 77 vuonna, niin no okei, Hobbit on ollut julkaistu 40 vuotta aikaisemmin ja Sormusten herra parikymmentä vuotta aikaisemmin, mutta että paljon tuoreemmasta ajankohdasta on ollut kyse ja eikä ollut ainakaan niin suurta sellaista maailmanlaajuista fanikuntaa kuin mitä nyt on ja tietenkään ei ollut internettiä ja niiden keskustelupalstoja sillä, että se on ollut varmaan sellainen niin kuin riippumattomampi niin kuin sillä tavalla, mutta myöskin niin kuin, että toi leffan lyhyys ehkä kertoo siitä, että ei ollut myöskään hirveästi maiksia tehdä paljon pitempää elokuvaa, että siitä on jätetty niitä tosi pois todennäköisesti sen takia, kun ei ole ollut varaa tehdä niitä. Ja Jacksonin ongelma on taas päinvastainen. Resursseja aivan liikaa ja jotenkin just homma hajoaa siihen niin kuin kikkailuun näiden kaikkien mahdollisten niin kuin ylenpalttisten mahdollisuuksien kanssa. Elikkä voidaanko olla vaan sitä mieltä, että se niin sanottu täydellinen Hobbitti vielä odottaa kuvaamista? Että... Tuosta oli muuten, mä latasinkin sen, joku fani on tehnyt tästä trilogiasta semmoisen niin kuin tyypistetyn version, mikä on joku 2 ja 3 tunnin välissä, mistä on leikattu niin kuin kaikki ne osat pois, mitkä ei oikeasti kuulu Hobbit-tarinaan. Okei. Siinä me katsotaan seuraavaksi. Joo, sitä harkita. Ei nyt ehkä ihan tässä vielä ensi viikolla, jossain vaiheessa. Ja itse siihen samaten se Kuninkaan paluu animaatio. Ja sen baksin sitten katsoisi samassa kanssa. Mutta vielä tästä, että sehän on just, että kun ajatellaan, että Tolkien teki sen tietyn määrän niitä kirjoituksia ja kirjoitti paljon asioita uusiksi niin kuin vuosikymmenten aikana, oli aika hidas kirjoittaja ja siksi niin kuin just esimerkiksi tuo örkkien alkuperätä ja tällaiset asiat niin on jäänyt vähän hämäriksi, koska se ei ole itsekään oikein osannut päättää sitä, että miten nämä asiat nyt niin kuin menee. Niin voidaanko ajatella, että Peter Jackson on halunnut käyttää sitä taustamateriaalia ja sitten osittain keksinyt vähän uuttakin sinne ikään kuin palvellakseen sitten niin kuin faneja ja yleisöä, että mun tietääkseni ainakin osa noista asioista, mitä tämän Hobbittiin on ympätty, niin on niin kuin kuitenkin sillä tavalla niin kuin linjassa sen koko tarinan kanssa, että ne ei ole, että siinä ei ole sellaisia ristiriitoja silleen, vaikka ne ei välttämättä kuuluisi niin kuin siihen niin kuin viralliseen. Niin, ei se niin kuin mitään sellaista tapahdu, mikä kumoaisi jonkun, mitä Tolkien on kirjoittanut. Mutta jotain se on tehnyt, mikä on ärsyttänyt sen perikunnan. Niin. Joo, tossa, siis se mitä mä niinku luin niinku, ennen kuin olin nähnyt yhtään noista Hobbit-elokuvista, että mitä siellä on niinku lisätty sinne, niin oli tää Taurielin hahmo,
joka tuo tämän tämmöisen romanttisen virityksen siihen. Mutta itse asiassa se oli mun mielestä ihan onnistunut hahmo, että se meni ihan jouhevasti niin kuin siihen. Et sitten sen sijaan mun mielestä niin se Legolas ärsytti mua paljon enemmän, koska ei sillä oikein ollut mitään sellaista. Et se oli, musta tuntuu, että se on otettu vaan siihen siksi, koska se oli tunnettu jo niistä aikaisemmista. Niin. Se on hirveä fanisuosio saanut tää Legolasin näyttelijä ja se oli kans, mä luulen kanssa, että se on just noin. Mutta onhan siinä mielenkiintoista, että se Legolas muuttuu tossa just niinku, että jos se on siinä ekassa trilogiassa Sormusten herrasta, niin se on niinku just se hieno jätkä ja paras taistelija, jota se nyt oli tässäkin, mutta tossa se on niinku myös se niinku kolmas pyörä siinä rakkaussuhteessa. Et siitä tuleekin itse asiassa tällainen, niinku, että se ei ole se, joka vie tapahtumia eteenpäin, vaan se on niinku vastustava voima. Et se on tässä Hobbit-elokuvissa niin toi Legolas oli aika semmoinen, ei se ollut mitenkään sympaattinen. Ei, se oli tosi niinku jotenkin. Pitääkö nyt aina tulla, kun on vähän tuossa fiilistelee, niinku, että ne vois ruveta kohta pussailemaan, niin sitten Legolas tulee siihen jonnekin taastalle seisomaan kyräilemään silleen, että Tore, hei, meidän pitäisi lähteä vähän tonne noin. Niin silleen, niinku, että se oli. Mä kerron iskälle. Niin. Mä kerron iskälle, että sä hengaat kääpiöiden kanssa. Mitäs sitten toi Saruman ja Galadriel ja Elrond, miten ne istu tähän elokuvasarjaan? No, niin kuin mä nyt tuosta just huomasin tuosta Hobbitista, niin se tosiaan kirjassakin sanotaan, että tässä välillä Gandalf kävi tuolla noitaa häätämässä, eli sikäli se niin kuin, mun mielestä ne oli ehdottomasti plussaa, että ne oli. Kuinka tarkkaan sitä kuvataan tuossa kirjassa? No, siis just suunnilleen ton verran. Eli siinä ei sanota, että siellä on Elrond ja Galadriel. Jotain siellä sanottiin velhojen neuvostosta tai miten se nyt. Onks Galadriel velhojen neuvoston jäsen? Ilmeisesti sitten on. Saruman on ihan hyvien puolella vielä tässä vaiheessa. Joo, ja mun käsittääkseni koko neuvoston niinku puheenjohtaja. Niin. Tärkeä jätkä. Kävi ilmi, että Gandalf oli ollut valkoisten velhojen suuressa neuvostossa, Tarun tiedon ja hyvien taikojen tuntijoiden kokouksessa. Jonkinlainen konferenssi siis. Eli kokouksen osallistujalistaa ei luetella, mutta tuohon niin. Aika laaja kuvaus, että kyllähän tuohon nyt voidaan soveltaa. Galadriel käy, voisi olla paikalla. Ja Saruman heikkaisin ja sitten se Radakas. Mutta mikä siinä oli? Siinä oli yksi kohtaus oli siinä, missä se Saruman tappaa sen jonkun. Muistatteko te? Puhuttiin vielä siitä silloin, että se tappoi sen, kun se mennessä kertoo jotain. Tai mulla oli ainakin se ajatus, että se oli joko siinä ekassa tai tokassa elokuvassa. Se oli joku tyyppi, joka oli siinä örkkien kanssa ollut jossain tekemisissä ja sitten se tuli Sarumanille kertoa jotain. Mä muistan ainakin tällaista, että Saruman olisi, että kun ne muuttaa, että nyt tää, olisiko se nyt sitten Asok tai joku nostaa päätään, että pitäisikö se niinku hoidella pois, niin sitten Saruman on vähän silleen vastahankainen, että hei, ei sitä kyllä tarvii, että antaa sen nyt olla ja ei se ole niin merkityksellistä. Niin just. Ja siis mulla ainakin tuli se fiilis, että Sarumanilla on nyt tässä joku ketun häntä kainalossa, että se ei ole ihan niin kuitenkaan puhdasmielinen tai semmoinen. Niin tässä kuitetussa oppaassa näistä Hobbit-kirjoista puhutaan valkoista neuvostosta näin, että just jos mä käytän tätä ei ehkä täysin soveltuvaa termiä puheenjohtaja, niin tässä puhutaan, että velhoveljeskunnan jäsen Gandalf Harmaa ja hänen esimiehensä Saruman valkoinen. Eli tehdään niin sekäksi, ei nyt anneta hänelle, mutta esimies Pomo ylin istari velhoista. Joo. Mutta tässä myös tässä samassa kohdassa kyllä mainitaan vähän niin kuin tavallaan viitataan tulevaan niin kuin Sormusten herran tapahtumiin, että kun nämä olivat viimein karkottaneet noidan
loukostaan Synkmetsän eteläpäästä, niin Gandalf sanoi, että sopii toivoa, että pohjoinen on vapaa siitä kauhusta monet vuodet, mutta parempi olisi, kun hänet olisi karkotettu koko maailmasta. Ja Elrond sanoi, että siitä sietäisi iloita, mutta ei se taida tapahtua tähän maailman aikaan eikä moneen sen jälkeenkään. Mutta taas jotenkin homma jätetään kesken. Siis tuossa on vähän niin kuin se sama kuin Sauronin voittaminen Niin, toiseen lopulla, että okei, tää riittänee nyt, että antaa olla, että taas viinileilit auki ja soitellaan vähän kanteita ja sitten niinku jätetään se pahuuden siemen. Tietysti mikä on niinku tällaisessa fantasiasysteemissä kiva, että se pääpahis ei sitä nujerata koskaan ihan tosissaan. Vähän niin kuin supersankarisarjakuvissa aina, että se pääpahis on kuitenkin niin tärkeä sille maailman balanssille, että seuraava seikkailu mahdollistuu sitä kautta, että se nostaa taas päätään sieltä ja keksii jotain konnankoukkoja ja juonia maailman tuhoamiseksi. Mutta mitäs seuraavaksi? Antaako perikunta kenenkään tehdä mitään elokuvia? Sitten vai pitäisi nyt odottaa, että Christopher Tolkien kuolee, että saadaan rahan himoisemmat niin. perikunnan jäsenet sinne päättäville paikoille. Ja mitä sitten? Nähdäänkö me sitten niinku uusia versioita Sormusten herrasta vai rupeeko joku tekemään niinku Silmarillionin jotain erillisiä yksittäisiä? Siellähän on valtavasti sellaisia niinku yksittäisiä tarinoita, mistä saisi niinku just tämä Berenin tarina ja vastaavia, että sieltä saisi niinku yksittäisiä niinku selkeämmin yhden elokuvan kokoisia paketteja, jotka niinku vaan sijoittuu sitten samaan maailmaan, niin siellähän olisi vaikka kuinka paljon potentiaalia. Ilman muuta mun mielestä toi olisi niinku se suunta, mihin kannattaisi lähteä. Mutta sitten ainakin niinku, mulla tulee sit se ajatus, että kun ne ei ole enää sitten kanonia, että niinku, siihen joutuisi jo niin paljon sepittää sit uutta tarinaa, että saataisiin jotain niinku semmosia selkeitä juonia ja saataisiin niinku semmoinen elokuvia tai elokuva aikaiseksi. Niin... No, en mä tiedä, tarvisiko välttämättä niin. Luulen, että se tuotannollinen ongelma voi olla se, että jos me lähdetään sinne niin kuin ensimmäiselle ajalle tai jonnekin näihin niin kuin just Berenin aikaisen, niin me ei saada oikein mitään näistä nykyisistä henkilöhahmoista ja näyttelijöistä kuljetettua sinne vaan. Mutta se voisi olla tavallaan myös hyvä, tavallaan niin kuin tietyllä tavalla puhtaalta pöydältä lähteminen niin, tarinoiden tai sankarien ja niin kuin näiden suhteen ainakin. Että, mutta ei niitä tarvitakaan. Ei se ole mun mielestä mikään kynnyskysymys, että kyllä jos ajatellaan näitä velhoja, niin niistähän on ne kaksi niistä 5 velhosta, niin eihän niistä tiedetä mitään. Niin pelkästään niistäkin jo saisi jonkun hyvän story, mutta siinä just tullaan siihen, että onko se sitten niinku, että sitten ne olisi vaan niinku elokuvia, että ne ei olisi enää niinku semmoista niinku virallista. Niin, mutta siis mä tarkoitan sitä, että Silmarillionista löytyisi niinku sellaisia tarinoita, jotka on kerrottu tarpeeksi yksityiskohtaisesti, että niissä ei tarvitsisi niinku ruveta säveltämään niinku tyhjästä, vaan että ne on kokonaan kerrottuja tarinoita, niinku, mitkä mun mielestä olisi just sen kokoisia paketteja, että niissä on tarpeeksi niinku staffia, että siitä saa yhden hyvän tarinan ja niinku kohtuullisen vähällä sen isomman kuvion selittämisellä. Mutta toinen juttu on sit se, että mun mielestä olisi paljon hienompaa, että nyt sitten nähtäisiin niinku vaihtoehtoisia tulkintoja Sormusten herrasta, niinku, kun nyt on tehty tämmöinen niinku suunnilleen kaikkia aika pitkälle tyydyttänyt tämmöinen niinku perusversio, missä ei niinku oteta mitään suuria tulkinnallisia vapauksia mihinkään suuntaan, niin nyt kun tää on niinku hoidettu pois alta, niin nyt voisi lähteä niinku revittelemään ja nyt niitä tosiaan niinku tulkintoja sitten peliin, että niinku vähän niinku taiteellisesti kunnianhimoisempia versioita. Toi olisi mielenkiintoista nähdä, mutta luulen, että kans perikunta on varmasti este tuossa. Toteutumaan. Että sellaiset niinku niin just vähän niin kuin, että kansallisteatterin sellainen Sormusten herran versio, jossa örkit on pesukoneita ja esimerkiksi, niin. Tai just tää niin kuin puhut, että fanfictionia on olemassa tämmönen Sormusten herra kirjoitettuna erään rautapihan örkin näkökulmasta.
jossa niin kuin Saruman ja sit Sauron edustaa tällaista teknologista kehitystä ja uuden ajan niin kuin mekaanisia laitoksia, ja sitten taas haltijat, hobbitit, ihmiset ovat tällainen niin kuin konservatiivinen voima, joka pyrkii palauttamaan jonkun näennäisen balanssin tai entiset hyvät ajat, jolloin ei ollut vielä näitä ihmeellisiä teknisiä härveleitä. Että sellaisia olisi tosi mielenkiintoinen nähdä, mutta just en pidä niitä kauhean todennäköisenä. Enemmänkin uskon, että vaikka nyt että ne Silmarillithan olivat jalokiviä, joten siitä saataisiin taas helppo tällainen niin kuin hakekaa ne Silmarillit tyylinen niin kuin selvä fyysinen objekti, jota fantasiagenren mukaisesti jahdataan synkissä luolissa, ja sitten voidaan ottaa se Balrogin 3D-mallia vaan copypastettaa niitä useampia, koska siellähän on sitten Balrogkeja, kokonaisia armeijoita ja kaikkea tällaista, että kyllä varmasti sellaisia... Pitää se Morgoth jostain sinne veivata, että siinä on vähän haastetta sitten niille efektipojille. Niin, no siinä on taas just, että konseptihahmon suunnittelijat pääsee skissailemaan uusia jänniä hahmoja ja niin kuin, uusia taikakaupunkeja ja niiden... Niin, vähän vielä hienompia ja isompia haltijoiden valtakuntia. Ja vielä säihkyvämpiä armoreita, joihin ei koskaan tule veritahroja. Se Berenin tarina olisi itse aika hyvä. Siinä käy nimenomaan, kun Silmarillin sieltä hakemassa Morgothin kruunusta pois. Ja siinä on vielä, sehän on rakkaustarina sitten vielä. Ei tarvitsisi niinku ympätä siihen väkisin mitään romamaan. Totta, siis se olisi äärimmäisen helppo kuvitella, että se Hollywoodin tuotantokoneisto hyväksyisi kivasti ja kivuttomasti tällaisen tarinan, jos se vaan perikunnalle sopisi. Mutta... Mua kiinnostaisi kyllä nähdä niinku keskimaasta muitakin niinku osia ja niinku uusia hahmoja ja että mitä kaikkea muuta siellä tapahtuu, koska sehän on aika laaja maa kuitenkin. Ja näissä Sormusten sota ja tämä hommahan niinku on vaan niinku yksi alue sieltä. Tai just, että avattaisiin enemmän, että minkälaista on Sauronin kotielämä. Kuka imuroi? Reality show. Kuka imuroi Sauronin mustassa tornissa? Ja minkälainen vaimo sillä esimerkiksi on? Niin, ja kutsuuko, esimerkiksi kun on tämä Sauronin suu-niminen hahmo, niin että kutsuuko Sauron sitä niin kuin Apurian Sauronin suuksi, joka myös kuulostaisi tosi oudolta. Niin vai onko se vaan niin kuin mun suu? Muut sanoo sitä Sauronin, mutta sille se on vaan niin kuin tää mun suu. Eli just tällaisia tilanteita, että Sauron on keittänyt kahvit ja kutsuu Sauronin suun juomaan sitä kahvia, niin huutaako se, että hei mun suu, kahvi on nyt valmista. Vai onko se vaan suu? Niin se voi olla, että sitä kutsutaan vaan hupuhuuliksi tai joskus se voi joku tällainen niin kotoinen kutsuma. Niin sitten. Ja onhan siinä on pitkiä tällaisia aikajänteitä, että niin kun, mitä tapahtuu nyt sitten, eikö niin, että Bilbo oli 50, kun Hobbitti on, ja sitten se on siinä on se, mitä kaikkia seikkailuja tapahtuu maailmassa niin kun näiden 5-60 vuoden välillä. Niin. Sinne on kans silleen, niin kuin, siinä voitaisiin lähteä tavallaan, jos ajattelee miten Hollywoodissa tai niin kuin amerikkalaisissa TV-sarjoissa tulee spin-off-juttuja, mitä Taurielin hahmoon on yksi sellainen, josta olisi helppo kuvitella, että se voisi spin-offata omiin storeihinsa. Ja siinä voitaisiin vähän vilauttaa Legolasia silleen riittävästi, että saadaan niin kuin se näyttelijä ja fani niin kuin imu siihen projektiin. Että, Niin, ja sitten jos jotain spin-offeja, niin jotain tällaisia Hobbittien niin kokkausohjelmia. No niin, no toi on tosi hyvä. Että... Masterchef Kontu tyylisiä. Tässä sanotaan, Hobbitti Smaugin autioittama maa kuvitettu opas, eikä tuohon elokuva perustava, niin Taurielista, että se on Salohaltioiden vartiokaartin johtaja. Eli onko Salohaltijat nyt sitten metsähaltijat? Metsähaltijatkin on paria eri. Ainakin sillä on vihreä tää asuste, niin se on varmaan metsä sillä. Niin, mitäs tuo järvikaupunki? Siellähän heiluttiin siinä takaisleffassa ainakin niin tosi paljon kuvattiin sit kaupunkia. Mikä, se niinku, mua ihmetytti, että se on rakennettu keskelle sitä järveä se kaupunki.
mikä on aika epäkäytännöllistä. Mutta se oli nyt niinku ihan selkeästi Tolkienin alkuperäisten visioiden mukainen. Niin. Täällä oli jotain sellaisia julkaisemattomiakin luonnoksia, missä se on tosissaan niinku... Eli se on semmoinen niinku Venetsia siellä. Niin. Ja sit pitää aina veneellä siellä seilata. Tuossa oli semmoista niinku keskiaikaista fiilinkiä mun mielestä Järvikaupungissa, vähän semmoista likasta ja rähjästä ja Ja erittäin huonosti toteutettua tulojen jakoa. Niin ja kaupungin johtaja oli semmoinen aika epäilyttävä tyyppi. Mutta se justiinsa se johtajan apulainen tai Järvikaupungin isäntä ja sitten sen tää apulainen, niin sillä oli se, jos ei sillä olisi ollut sitä apulaista siinä, niin se ei olisi välttämättä niin paljon tehnyt niitä ikäviä päätöksiä. Se oli vähän silleen niin kuin se oli selvästi vietävissä. Se lohikäärmeen tappaminen kävi sitten kuitenkin aika helposti sillä yhdellä nuolella, mutta se olikin joku erikoisnuoli. Eikö se ollut? Se oli kyllä plus tosin sitä ei siinä trilogiassa elokuvassa siitä ei kyllä kerrottu oikein mitään siitä nuolesta, mutta se animaatiossahan se sanoi, että tämä on joku se on niiden kääpiöiden tekemä se nuoli ja se on ollut pitkään sen suvun hallinnassa se nuoli. Niin se jotenkin, että joo, että pappa on isälle ja isä antoi mulle ja tiesi, että tällä nuolella tehdään vielä ihmeitä. Toinen oli mielenkiintoinen, että tämän Bardin ensimmäinen huuto, kun se näki, että lohikäärme hyökkää Järvikaupunki, oli se, että katkaiskaa sillat, mikä kuulosti just silleen, että mikä funktio sillä oli, että oliko se vaan lähinnä, että omat jätkät pysyy siellä niin kuin Järvikaupungissa eikä lähde karkuun. Mutta toinen sellainen isompi teema, mitä mun mielestä, jos nyt haluaisi välttämättä jotakin, niin kuin, että mitä modernia teemoja tämä Hobbit-juttu voisi käsitellä, jotka on mun mielestä vähän niin kuin hukattuja mahdollisuuksia ja varmaan just Tolkienin itsensä ja monen muunkin mielestä niin turhaa lisätä tällaiset fantasiaa, mukavaa eskapismia ja sillä sipuli. Mutta niin pakolaisuuden teema. Et niin kuin, mitä nämä kääpiöt on käytännössä, jotka tulee sinne Bilbon luokse? Ne on pakolaisia. Ja just se, että muistus Peter Jacksonin leffassa tehtiin selvästi, että Bilbolla oli enemmän kuin tuossa animaatiossa aikaa pohtia omia motiiveja, että miksi lähteä. Et ensinnäkin mut on kiinnitetty tähän porukkaan niin kuin ihan väärällä työnimikkeellä, että en mä ole mikään varas. Ja toinen on se, että miksi mä lähtisin sinne, mulla on täällä just kaikki hyvin. Mulla on täällä kämpillä niin kuin pekonia ja kananmunia ja teetä loputtomia määriä, että miksi mä lähtisin seikkailemaan. Niin sit se, että kun tää hima on mulle niin tärkeä, että teille ei ole sitä kotia. Niin se oli mun mielestä taas sellainen, ehkä en niinku ihan tällaista suoraan löytänyt tuolta alkuperäisteoksesta, mutta mun mielestä se tuntui kauhean ihan niin kuin noiden henkilöhahmojen motiivien ja sisäisen rakenteen mukaiselta ratkaisulta. Noin Bilbo olisi voinut ajatella, että hei, kyllä teille pitää saada tällaista samanlaista mestata. Ja sitten toinen, mikä oli kans, aiheutti paljon pakolaisuutta, niin oli toi Järvikaupungin tuho. Et sittenhän niinku siinä, että minkälaisen roolin tämä Bard ottaa sinne, niin kun kaupunki on tuhottu ja selvästi jengiltä puuttuu asuntoja, niin sitten lähdetään hakemaan sieltä vuoren alta niinku uusia. Siellä on jonkunnäköinen rauniokaupunki, tämä Esgaroth, johon voitaisiin niinku pakolaiset asuttaa sitten selvästikin tulevan talven varalta, koska siellä oli Peter Jacksonilla oli jäälauttoja siellä vedessä ja lunta jo vähän tipahteli, että niinku. Mut siinä sit kun se Bilbo palaa sieltä seikkailulta, niin ainakin hetken aikaa siinä, niin sehän muuttuu sen matkan aikana. Ja että se seikkailuhan olikin niinku semmoinen mieletön kokemus sille. Ja sitten kun se palaa kotiin, niin sitten se onkin vähän semmoinen orpo-fiilis, että nyt mä taas palaan tähän samaan vanhaan ja että mitäs mä nyt jatkan mun elämää. Niin, tai no sehän puuttuu. Se on mun mielestä molemmissa noissahan on niinku tavallaan hieno se lopetus niissä kirjoina, mikä nyt tuosta animaatiosta oli kans leikattu pois kokonaan, mutta oli Jacksonin tuossa Hobbitissa, eli siellä huutokaupattiin Bilbon kamoja
kun se oli ollut niin pitkään poissa. Eli tavallaan se, että sä oot koko ajan uhassa siinä seikkailun aikana menettää sen turvapaikkasi ja sen niin kuin paikan. Ja jos musta Sormusten herran lopussa on konnun puhdistus, eli että kontu on tavallaan ihan läävätty meistä sillä aikaa, kun Freud on ollut seikkailuissa. Ja sit kun Niin, miten? Siis oliko se niin, että siis se joka oli se Rohanista se niin, siis käärmekieli, niin sehän eikö se on niinku tullut sinne? Käärmekieli ja Saruman oli siellä niinku ottanut konnussa niinku vallan ja pitivät siellä jöötä. Ja se on niinku tavallaan sellainen, niinku, siihenhän ei sitten Peter Jacksonillakaan ole niinku mahdollisuuksia siinä leffasta, kun sitten on vaan mennään kotiin, niin sitten ollaan kotona ja se on totta, se olisi niinku taas uusi lisä niinku jae siihen tarinaan. Tunti lisää. Niin, vähintään tunti lisää. Mutta niissä on molemmissa sellainen, niinku, mikä mun mielestä kuuluu siihen, että kun tulee se, tai mikä tekee niistä enemmän jotenkin aikuisimmille ja oikeimpia tarinoita, että ei ole sellaista sadunomasta sitten kaikki elivät onnellisena maailmanloppuun asti piste, vaan että siinä ihan lopussa, kun päävihollinen on voitettu ja ikään kuin ollaan selviydytty, niin sitten on kuitenkin vielä joku asia, mikä on erilailla, on tapahtunut muutos. Ja sitten se just se Bilbo siellä tyhjässä kämpässään, niin ehkä se ei koskaan saanut se Bilbo niitä kaikkia kamoja takaisin, mitä oli jo ehditty huutokaupata, että osa niistä lusikoista niin pelastui, mutta osa siitä kodin niin idyllistä oli. Toisaalta se toi pari arvollista kultaa sieltä, se, niin kuin, se pari lusikkaa ei ollut niin iso juttu. Niin, mä ajattelen sen silleen, että se on siinä niin Bilbon niin omassa henkisessä maastossa tapahtunut se muutos. Että, no juu, luonnollisesti myös, että ei ne tavarathan vaan symbolisoi sitä just, että se hima ei tunnu enää, vaikka ne olisi ne kaikki kamat siellä, niin se on tosissaan niin kuin tyhjä ja autio ja jotenkin katse siirtyy sinne ikkunaan ehkä useammin kuin aikaisemmin ja pohtii sitä. Ja se jää kaipaamaan niitä haltioita. Tai että ne vähän niin kuin tavallaan symboloista kaikkea hienompaa, mitä muualla on. Niin ja seikkailu ja reissaaminen, sehän on itsessään semmoinen niin juttu, mikä niin palaa pitkältä reissulta kotiin, niin kyllähän se vaatii vähän aikaa, että sitä mutta tuostahan puuttuu nyt sitten se klassinen, että jos ajatellaan Hollywoodissa, toihan ydinperheen suojeleminen on varmaan loputon määrä elokuvia valmistettu siitä, että sitten lopuksi kun se seikkailut kokenut mies tulee kotiin, niin siellä odottaa vaimo ja lapset. Mutta Bilbohan on tällainen niinku ikuinen sinkku. Et sehän ei niinku... No Frodo kanssa. Niin. Ja itse asiassa nehän lisääntyy suvuttomasti vähän niin kuin Akuankka ja niin kuin Ankkalinnassaan ei ole niin kuin, että okei, Iines on kuvioissa, mutta ne on just veljen poikia. Sehän on itse asiassa ihan sama kuvio, kun sit kun Frodo tulee aikoinaan Bilbolle siihen kuvioihin, niin eihän se ole sen niin kuin poika, vaan se on niin. Mikä tietysti antaa just mahdollisuus siihen, että edustaako Bilbo jotain muitakin vähemmistöjä kenties siellä, että se on niin kuin vaikea löytää seuralaisia sieltä, koska selvästikin konservatiivinen. Kontu kuvataan aika konservatiivisena, että sieltä, ja sitten haltiolla kun ei ole just niitä partoja, niin sitten aina just tämä puhe tästä haltijoiden sodomiasta, eli onko siellä esimerkiksi, että hyväksyykö haltijat koikarakkauden ja niinku tällaiset niinku toisenlaiset, kun konnussa selvästi jos elää kuitenkin niinku ikuisesti, niin kyllä siinä varmaan kaikkea ehtii niinku kokeilla. Toikin on täysin validi pointti. Kyllästyyhän siinä nyt. Varmaan kaikki ehtii tulla mieleen niin kuin tuhansien vuosien aikana. Siis maailma rapistuu ympärillä. Mutta tuosta oikeastaan nyt niin eräs sellainen ajatus, että liittyen niin siihen haltioiden sotaan lähtemiseen tai siihen, että miksi ne ei lähtisi sotimaan, niin niiden antama se uhraus on ihan mielettömän iso, koska siellä sodassa ne voi oikeasti kuolla ja menettää sen ikuisen elämän. Niin, totta kai. Et kun ajatellaan sitten kääpiöitä ja ihmisiä, niin nehän niin kuin voi kuolla sen kunnian puolesta ja ne voi niin kuin, yhteisen hyvän puolesta niin kuin menettää hengen, että joku muu saa elää, mutta haltioillahan on niin kuin se oma kuolemattomuus, mitä niiden pitää varjella. No se on kyllä totta, että jos vaan silleen puhtaasti ajatellaan, kuinka paljon aikaa uhrataan siihen mahdolliseen sankarikuolemaan. Mutta mitäs siitä konnun puhdistuksesta, niin mitä se Saruman nyt oikein havittelee ja miksi se sinne kontuun tulee? Eikö se ole aika semmoinen yhdentekevä paikka tai semmoinen? Niin, eikö se ole vain jotenkin, että siis... Valtaa, niin jonkinlaista. Siellä se nyt
pystyy olemaan pomo edelleen, kiusaamaan pienempiä. Ja... Elokuvassahan se Saruman kuolee sinne rautapihaan. Mutta eikö kirjassa se kärmekielisissä tapassa? Niin onko se lopulta, että se kääntyy, mutta ei ole sitä vastaan? En kyllä edes muista sitä. Taisi lukea taas Konnun puhdistus uudelleen. Mutta meinasin vaan, että tuli mieleen Peter Jacksonin vaikeudet lopettaa noita leffatrilogioita, että kun tulee just se sellainen niin kuin draaman kaari, kun se on niin monesti, niin se Sormusten herra-trilogian lopettaminen mun mielestä oli hyvä esimerkiksi. Mä muistan, kun katsoin sen leffassa, niin jengi laittoi takit päälle 4 kertaa, oli valmiit niin nousemaan popcornin astioitansa kanssa siinä. Ei, kun tää jatkuu sit vieläkin. Tulee taas Fade to Black ja sitten tulee taas jotain niin kuin lisää jäähyväisiä. Niin ehkä sen verran oli opittu, että Hobbitissa ei ollut ihan sellaista samanlaista fiilistä, että tämä 3 niin sit selvästikin niin kuin loppui hyvin. Ja mun mielestä se huutokauppajuttu oli just silleen, että sen tuli kuitenkin sellainen pieni jännite vielä siihen loppuun, eikä vaan niin, että pimpelipom, kaikki on nyt taas hyvin konnussa ja kaikki palaa ennalleen. Oliko näissä Hobbit-elokuvissa jotain semmoista, tai puuttuko niistä jotain? Olisiko niihin pitänyt vielä saada jotain? Tuliko se nyt niinku definitiivisesti kerrottava se tarina? Niin, mä palaisin aikaisempaan. Mun mielestä ei niistä puuttunut, vaan niissä oli liikaa. Et se jotenkin just kiinnostaa sitä tuonne jonkun fanin leikkaama 3 tunnin versio noista kaikista leffoista. Ja jotenkin just se, että ihan niinku visuaalisuutenkin mielestä, onko niissä kääpiöiden niinku hiuslaitteessa 2 palmikkoa liikaa? Että onko se niinku, olisiko se niinku pelkistäminen niinku kautta linjan tehnyt niinku sille jutulle kaikkein eniten hyvää? Varsinkin jos ajatellaan, että nämä on tämmöisiä kiertolaisia, joilla ei ole sitä kotia ja ei niille peilejäkään näkynyt missään, että miten ne saa ne ne pysymään niin hyvässä. Kyllä sitä partaa nimittäin joutuu föönaamaan aika paljon, että se pysyy hohtavan valkoisena. Niin kuin. Sinne kyllä söit kauhean epäsiististi niissä leffoissa, mutta ei nähty koskaan mitään niin kellertäviä läikkiä tai jotain just silleen ruoanjätteitä roikkumassa mistään parroista kauhean pitkään ainakaan. Niin yksittäinen sellainen, että jos no mun mielestä se on ehkä vähän tylsä. Mä jotenkin huomasin, että mä selvisin siitä puritismista niin jo Sormusten herra-trilogian aikana, joten tässä Hobbitissa ei ollut sellaista, että se on vaan niin kuin väsyttävä lista siitä, että mikä kaikki menee ikään kuin väärin Hobbit-elokuvissa, niin se ei mun mielestä niin kuin sinällään niin kuin mielenkiintoista ja edes oikea tapa ruveta katselemaan niitä leffoja, mutta vaan siitä esimerkkinä, että fanit siitäkin laittoi herneen nenään, että kaikki lähtee jo pieleen siinä yksityiskohdassa, että minkä riimun Gandalf piirtää siihen oveen merkiksi, kun se tekee siihen Peter Jacksonin elokuvissa tämän G-riimun, joka tarkoittaa niin kuin Gandalfin alkukirjainta, ja sitten taas kirjoissa viitataan siihen, että se on se Voron merkki, jonka se piirtää siihen oveen, että sen pitäisi olla erilainen riimu, mutta sekin on jotenkin sellaista, että tartutaan ihan niin toissijaisiin lillukan varsiin, tai että joku voisi varmaan saada sen siihen listaan, että mikä just on väärin tai mikä puuttuu, niin just siihen voisi vastata, että sehän puuttuu se oikea riimu siitä ovesta, että sitten se olisi ihan täydellinen se koko trilogia, ja ne leffat olisi mahtavia, mutta kun heti meni harmituspisteet täysille, kun näin sen väärän riimun siinä ovesta. Niin. Ei sit pitemmälle katsonut. Niin, siinä vaiheessa lähdin katoin ne leffat, mutta olin koko ajan ihan möksähtänyt siitä. En päässyt sen riimun yli siinä. Toihan se ongelma aina, kun tehdään jostain kirjasta tehdään elokuva, niin siinä joudutaan niin miettimään, että miten me saadaan tähän elokuvaksi, mitä asioita me otetaan siihen ja mitä me jätetään pois. Tuossa Sormusten herra elokuvissa en mä niinku kiinnittänyt ollenkaan huomiota tommosiin asioihin, enkä mä niinku sitä sen suuremmin miettinyt, ainakaan muistaakseni silloin, että meneekö tää nyt ihan sen alkuperäisen storin mukaan ja tälleen. Mut sitten tämän Hobbitin suhteen mä olin paljon kriittisempi. No joo, mulla se meni ihan toisin päin. Että jotenkin silloin muistan, että jotenkin koin itteni
enemmän sellaiseksi niin Tolkien puritistiksi silloin niin ekan Sormusten herran yhteydessä. Harmitti, että niitä ja niitä tyyppejä nyt ei nähty, tai just miksi ei käyty Tom Bombadilin luona. Ja sitten niin jotenkin hetki kun meni ja vähän niin höyryt päästä hausta, niin tajusin, että ne oli ihan ok ratkaisuja. Että. Mutta jotenkin siis niin kuin Sormusten herran leffat oli, se oli niin kuin silleen onnistunut kokonaisuus. Ja mua ei, no tietenkin siinä on sekin, että mä niitä Sormusten herran kirjoja, joka olen lukenut pitkään aikaa, ainakaan silloin ollut lukenut vähän aikaa, niin en mä niin tarkkaan edes muistanut sitä, että mitä kaikki eri juttuja siinä nyt niin kuin oli. Mutta jotenkin se oli niin onnistunut se kokonaisuus, että mä en niin paljon kiinnittänyt huomiota siihen, mutta sitten jotenkin mun niin kuin se lähtöasenne näihin Hobbit-elokuviin oli jo semmoinen, että nyt tässä varmaan on aika paljon kaikenlaista sellaista niin kuin väärää, niin silleen, siksi se oli, siis mä suhtauduin jotenkin paljon kriittisemmin. Ja niin kuin pelkästään jo se tieto, että tässä on nyt 3 leffaa kyseessä, niin se jo asettaa semmoisen niin kuin oletuksen, että nyt tää ei voi ihan mennä sen kirjan mukaan. Mutta että joo. Kyllä mä nää katsoisin uudestaankin. Mutta joo, kyllä tää niinku tää Tolkienin maailma on silleen niinku poikkeuksellinen moniin muihin niinku kirjoista tehtyihin elokuviin verrattuna, että tässä on niinku tää on niin jotenkin rikas semmonen tää taustamaailma ja kaikki, ja sit nää on niin tunnettuja ja kaikkea, että sehän on niin ihan selvää, että siinä tulee kaiken näköistä sitten keskustelua ja erinäköisiä mielipiteitä siitä, että miten se olisi pitänyt tehdä. Eli juuri niin kuin senkin takia se Sormusten herra elokuvasarja oli mun mielestä jotenkin niin hyvin onnistunut, koska siinä ei ollut mitään semmosia, mun silmään ainakaan semmosia niin hirveän suuria semmosia epäkohtia. No en mä tiedä, kyllä mulla siinäkin niin loppukohde. Mun mielestä se Sormusten herra Jackson trilogia, niin kyllä se koko ajan niin huononee se niin tarinankerronnan jotenkin tiiviys tai sellainen tietty niin kuin momentum siitä tuntuu jotenkin koko ajan. Se ykkönen on mun mielestä niin kuin hyvä seikkailuelokuva, siinä on mahtava meininki ja ne casting tuntuu onnistuneelta ihan just muutamia lukuun ottamatta. Ja se jatkuu, tää mun antipatia tätä Elrond niin kuin castingia kohtaan, niin mun mielestä se on vaan niin kuin väärä tyyppi näyttelemään sitä. Ja niin kuin, se on vaan niin kuin sellainen henkilökohtainen, että mun mielestä se ei ole se mitä mä ajattelin, että Elrond on. Ja se ehkä vaikutti myös mun näissä Hobbit-leffoissa siihen niin kuin, että tykkäsinkö mä niistä Gandalfin omista jutuista. En kauheasti, se jotenkin niin kuin, se oli mun mielestä tosi antiklimaattinen taistelu se, missä niin kuin Galadriel sitten ajaa pois sen niin kuin Sauronin hengen sieltä. Et se oli jotenkin se Gandalfin pako sillä niin kuin, Radagasti Jänistuta-reellä niin ja muuta. Niin siinä oli jotenkin sellainen, että joo, miksei näin, mutta jotenkin mä huomasin niin kuin harhautuvani siinä niin kuin enemmän ajattelemaan, että miten tämä voisi tehdä toisin. Ja se sama juttu oli tuossa niin kuin Sormusten herrasta siinä 3. leffassa, niin sitten oli jo silleen, että ei hitsi, vieläkö näitä jäähyväisiä, vieläkö tätä, että se jotenkin niin kuin, se olisi ansainnut mun mielestä paremman lopun se leffatrilogia silloin. Ja ehkä sitten myöskin kun ne ihmeet oli ensimmäistä, kun näkee ekaa leffaa, niin se on se vaan, että sä näet ekaa kertaa, että nyt miten Peter Jacksonin tiimi on tehnyt niin kuin upean Morian kaivokset. Se on mun mielestä niin kuin vieläkin sellainen, niin kuin, se on eeppinen ja hieno kohta niin kuin fantasia-elokuvien historiassa, kun seikkaillaan siellä Moriassa ja portaat kaatuilee ja niin kuin nuolia viuhuu ja goblinit tulee kuin hämähäkit seiniä pitkin. Ne on vaan tosi hienoja. Ne, niin kuin, sitä ei tavallaan kukaan voi koskaan viedä Peter Jacksonilta pois. Et sillä on niin kuin, tosi paljon onnistuneita kohtauksia vyön alla tässä trilogiassa. Ja mun mielestä se on myöskin Sormusten herra kirjoissa se, että se on aluksi kuitenkin parempi se kirjapakettina. Ja jotenkin, mutta sitten
se alkaa jo 2 tornissa, kun pitää kirjana se korostua, että sillä on niin useat tarinalinjat, jotka menee eri puolilla maailmaa tai samoihin aikoihin, niin siinä on sellainen niin kuin, on myös vähän niin kuin rakenteellinen ongelma. Mutta silti just sama oli mun mielestä Hobbiteissa, kyllä niinku, se oli mahtavia seikkailukohtauksia, että esimerkiksi se tynnyreillä ratsastus siellä niinku paettiin sieltä, niin oli sellaista niinku hyvää toimintaviihdettä ja kivijätit, jotka heittelee toisiaan kivillä, niin siinä oli sellaista niinku fantasiamaailman niinku hyvää fiilistä kyllä. Että paljon onnistunutta, mutta jotenkin muodoton ja sellainen niinku saadaan hyvä toiminta aikaiseksi, sitten yhtäkkiä mennään jonnekin, niin kuin Gandalf pitää puhetta jostakin niin kuin, sellaista vähän niin kuin prep talkia, sellaista, niin kuin, että nyt niin kuin, tajuatteko minkä puolesta tässä nyt oikein taistellaan ja muuta. Et siinä välillä niin kuin musta tuntuu, että momentum hukataan. Joo. Meilläkin taitaa vähän momentum nyt tässä. Loppumomentum kyllä. Niin. Tunti 45. No joo. No, palataan asiaan sitten jossain seuraavassa jaksossa kai, että kyllähän tässä jotenkin, tästä on mun mielestä niin hirveän mukavaa vaan jutella, koska tässä on niin paljon kaikenlaisia puolia tässä hommassa. Mutta Niin, ja se kuitenkin mun mielestä kirjoissa ja leffoissa on sama alue, mikä on tosi onnistunut. Tämä on niin kuin se maailman luominen, ne hahmot ja niin kuin, sitä on välillä se niin kuin, mitä siellä tapahtuu, niin on jotenkin herättää jotenkin naurua tai jotakin vähän sellaista myötä häpeää, mutta se niinku, just tää rotujen erilaiset niinku luonteenpiirteet ja muuta, niin siinä on niinku tehty jotain tosi niinku pysyvää ja kestävää.